maanantai toukokuun 19. päivä 1997 ja täällä arkistossa haastatteluvieraana mulla on Annikki Tähti, tervetuloa. Kiitos. Tätä aloitetaan ihan sellaisilla perusasioilla, että kerro syntymäaikasi ja paikkasi ja millaiset perhetaustat oli, että vaikuttiko se sun musiikaalisuuteen? Syntymäaika 05.12.29, paikka Helsinki. Vanhemmat Viivi Tähti ja Valdemar Ilmari Tähti. Mm-hmm. Sisaruksia ei. Muu suku äidin ja isän puolelta melko hajallaan ympäri Suomea. Ja ei mitään musiikkikytkentöjä sukuun siis. Isä oli kova laulamaan, äiti hiljaisempi musiikkiharrastuksista. Mutta kuitenkin harrasti musiikkia. Niin kuunteli, joo, mutta ei harrastanut. Ei meidän perheessä sillä lailla harrastettu, kun sanotaan, että soitetaan jotain tai muuta. Isä oli vaan kova laulamaan. Ja Laulatko jossain kuorossa vai? Ei. Ihan muuten vaan itsekseen. Kun mehän on syntynyt siihen aikaan, kun sota alkoi silloin juuri, kun mä olin 8-9 vanha. Ja mun isä lähti sinne jonnekin ja tuli sitten 5 vuoden perästä pois. Niin. Hän kuoli hyvin nuorena, että 45 kun loppui sota, niin 55 hän jo poistui kuvioista ja sairastettua 3,5 vuotta. Eikä äitikään elänyt kovin vanhemmaksi, mä oon menettänyt heidät aika nuorena, että äiti oli 61-vuotias, kun hän poistui maallisesta elämästä. Sitten täällä kysellään, että soiton laulu musiikin harrastuksen aloittaminen. Niin, miten sä sitten innostuit? Oikeastaan tätä lauluharrastusta mulla oli, kun mä olin oppikoulussa tuolla Mariankadun tyttökoulussa. Se on aika hyvä lauluopettaja, niin mä kävin hänen luonaan tunneilla, mutta hän opetti siis ihan klassista. Klassista laulua ja täytyy sanoa, että mä niin lopetin ne laulutunnit siihen, kun tuli Sibeliuksen ristilukki eteen. Jostain syystä mä en ole kovinkaan ristilukkiin ihastunut. Et se, koko se lauluharrastus, se jäi siihen silloin. Sen jälkeen mä lopetin vielä koulunkin siinä sodan kynnyksellä, koska me Mariankatuun osui pomme ja sillä lailla meidän koulun pääty hajosi ja me jouduttiin lopettamaan kevätkaudella 2 vuotta siellä lähes käytyä. Ja mut lähetettiin taas sodan jaloista tuonne maaseudulle ja sitten sieltä tultua, niin mä olin jo sen ikäinen, että mä olin sitten hakenut itselleni työpaikan tuolta Veljennet Jössiltä. Ihan supparin paikan. Se vaikutti joka tapauksessa niin hyvältä paikalta, että kun äiti aamulla herätti, että koulu vai töihin, niin minä sanoin, että töihin. Sielläkään talossa vielä ei minkäänlaiset musiikilliset asiat niin kiinnostanut mua siinä 15 ikäisenä. Paitsi tietysti, että tansseissa käytiin sitten, kun ne alkoi joskus. Ja kun oli ensin käyty rippikoulu. Niin, kuului siihen sukupolveen, että ennen rippikoulun käyntiä ei lähdetty mihinkään tansseihin. Mutta sitten kun mä muutin tuonne Sähkö Oy Siemensille töihin, jonne mun tuommoinen kasvinkumppanini sai puhuttua mua oppimaan sinne palkkakonttoriin. Ja siellä sitten, en ymmärrä mistä se mun laulamisen ylipäätänsä tuli ollenkaan esillekään tai ilmikään. Ei mulla ole minkäänlaista mielikuvaa siitä, että miten se tuli ilmi, mutta me järjestettiin, firma järjesti juhlia. Ja vahva virtapuolella oli Lasse-niminen kaveri, jonka sukunimen mä oon unohtanut. Joka tapauksessa jostain syystä niin etsittiin laulunumeroitakin sinne. Ja kai mä olin sitten sen verran kailottanut sitten jotenkin jossakin tilanteessa, että
Niin sitten päätettiin, että sieltä vahvavirtapuolelta ja minä sieltä toimistopuolelta, me harjoiteltaisiin sitä sen hetkistä suurta hittiä kuin Mona Lisa duettona. Ja tässä talossa silloin oli keskusrouvana tämmöinen henkilö, kun hän oli silloin Aava Malmi ja Vapaavuori. Mutta myöhemmin erottuja mentyä uudestaan naimisiin, niin hän on ollut Aava Malmi ja Virtanen. Ja hänen kotonaan, kun siellä oli pieno ja hänen vanhin tyttärensä kykeni säästää harjoituttamaan musiikkinumeroita, niin me käytiin Malmilla hänen kotonansa harjoittelemassa. Ja mikäli mä oikein muistan, niin koskaan niissä juhlissa, mulle meni pukuhousuihin, emme koskaan esitetty sitä numeroa, vaikka se poika kävi aina kyselemässä välillä, että onko me mennään. Mä sanoin, että ei mennä vielä, siellä on niin paljon ohjelmaa. Niin se ilta sitten kului, eikä sitä koskaan sitä Mona Lisaa esitetty, mutta tämä mun työtoverini oli jollakin tavoin siinä seurattuaan kotona, kun me harjoiteltiin. Niin. Niin ne, nimittäin mä, silloinhan oli näitä kilpailuja myöskin ja Doris Day oli hirveän suosittu. Ja mä joka tapauksessa jollakin tavoin mä olin tästä musiikista ja musiikkielokuvista, joita sotien jälkeen tuli niin paljon. Ne kiinnosti mua. Ja mä ajattelin, että sinne kun siellä oli Doris Day -kilpailu, että mä ilmoittaudun sinne. Mutta silloinkin mulla meni pupuhousuihin ja mä pyysin, että tämä keskusrouva nimenomaan soittaa tänne toimistoon, minne piti ilmoittautumisen tehdä. Ja peruuttaa mun ilmoittautumiseen, sanoa, että mä oon niin vaikeassa kurkusairaudessa, että mä pääse sinne. Hän teki sen, mutta ilmeisesti tämäkin asia oli jäänyt jollakin tavalla hänen mieleensä, että mulla oli ollut joku pyrkimys jonnekin suuntaan, mutta mä en rohjennut mennä. Joten hän sitten aivan omatoimisesti tuli yksi päivä sitten ilmoittamaan näiden juhlien jälkeen mulle, kun me oltiin vierekkäisissä huoneissa. Hän tuli ilmoittamaan mulle, että kun konttoripäällikkö istui samassa huoneessa tämän mun palkanlaskijatoverini kanssa, niin tuli kuiskaamaan mulle, että sulla on se jopa tuohon almanakkaan ylös, sulla on silloin ja silloin Westerlundin musiikkikaupassa Espalla tärskyt Josh Kocinskin kanssa. Ja sanoi mulle, että mä pidän huolen siitä, että sinne sä menet. Joo. No kun se päivä koitti, niin oli hirveä lumipyrä. Hän ilmoitti vaan konttoripäällikölle, että me lähdetään Tonikin kanssa tärkeälle asialle. Ja me tulemme sitten takaisin, jos me tulemme. Hän oli hyvin remsee tämmönen ja tarmokas. No eihän konttoripäällikkö hymyili vähän vaan ja sanoi, että no tytöt tulee sitten, kun tulee. Tulkaa nyt aamulla kuitenkin, jos tälle päivälle kerkeä. Ja niinhän me sitten lähdettiin tuolta Salmisaaresta ja mentiin ja saatiin sitten odottaakin melkoinen tovi, kun oli äänitys Yleisradiossa meneillään radio-orkesterin kanssa tai viihdeorkesterin kanssa. Ja sieltä Kocinski sitten tuli ja tuli sitten sinne toiseen kerrokseen. Hän sanoi, että minkä toisen kerroksen odottamaan sinne piano-osastolle. Mä muistan vielä, kun mä lauloin semmoista kappaletta kuin Danssamme meidän. Mä olin niin hermostunut, että amehelvat vaan päpätti. Ja tää rouva istui siellä ikkunalaudalla ja näytti mulle, että älä nyt. Ja Kocinski kyseli välillä, että onko se näin pieni se ääni. No ei sitä pieni äänisyydestä ole koskaan syytetty tuota nuorta naista, sanoi se rouva vaan sieltä ikkunalta. Ja uudestaan otettiin ja sen jälkeen sit Kocinski tykkäsi, että kyllä tässä on niin paljon aineksia äänenvärissä ja kaikessa, että jos nyt ruvettaisiin sitä harjoittelemaan. Joo. Milloin tämä tapahtui? Tämä oli 50. 50, joo. Ja noin pari vuotta ihmisiä, joita en niin kauan kuin muistipelaa tule koskaan unohtamaan, on eräs, eli kapellimestari Kocinski. Joo. Uuras aikaansa harjoituttamalla mulla uusia lauluja etsimällä niihin sävellajia. Mä istuin milloin kauppakorkeassa kello 5 konsertin jälkeen odotin ja sen jälkeen hän otti minut sinne ja harjoiteltiin vielä siellä. Ja milloin mihinkin tämmöiseen paikkaan aina äänitysten jälkeen. Ja hän harjoitutti mua. Ja sitten vuonna 1952 niin hän sitten soitti mulle, että Tamara jää äitiyslomalle metrotytöistä. Ja hän on puhunut Hertan kanssa, siinä Anna-Liisa Hertta nimiset tyttäret, jotka oli sisaruksia. Ja Hertta oli silloin Fazerilla levyosastohoitajana. Ja oli surru, että kun kiertue pukkaa päälle ja Tamara jää
äitiyslomalle ja Heliot tyttöä sitten siihen. Ja Kosinski oli ehdottanut minua, että kuunnelkaa, että hän on harjoitettanut pari vuotta. Joo. Tämmöistä Annikki Tähti-nimistä tyttöä. Ja että eikö hänelle suuri surmin olisi sitä radiosta kuunneltu tästä ja ohjelmistoakin. Joo. Niin tuttu ainakin sillä lailla. No mä kävin Katajanokalla tyttöjen luona sitten. Ja harjoiteltiin ja kuunneltiin ja kokeiltiin näitä ääniä ja muuta. Ja silloin kun Sinski lähetti mut sitten maailmalle, mä tein heidän kanssa kaksi kiertoa, että 53 tein ensin levitykseni Onnen sävelen filmistä kaksi ja hauskaa vekkulia, jotka Kosinski järjesti mulle. Tein kaksi radio- ja videoorkesterin kanssa nauhoitusta vappuaaton ja Tapanin päivän. Ja näitä kuunneltuaan, niin oli perustettu semmoinen kuin Skandia Musiikki Oy. Nuoria yrittäjiä, poikia. Niin sieltä Johan Wikstedt oli kuullut radiosta ja ihmetellyt, mikä tämä on. Mikä on tämmöinen kuin Annikki Tähti. Ja yrittänyt vappuaattona ja Tapanin päivänä sitten kuunnella näitä konsertteja. Ja soitti, kaivo jostain mut esille ja silloin mä olin vaihtanut työpaikkaa, että mä olin Viikkosanomissa eli Helsingin Sanoman alaisessa firmassa. Ja soitti minulle sinne ja esitteli itseensä ja kysyi, että jos mua kiinnostaisi. Että heillä on tämmönen aloitteleva yhtiö, levytysyhtiö ja hän niin ajatteli, että jos mua kiinnostaisi levittää. Mä pelästyin niin kauheasti, mä sanoin, että älkää soitelko mulle yhtään pätkää mistään levityksistä tai musta, mä en ymmärrä niistä asioista. Hönkäsen pöläystä, soittakaa kapellimestari ja Kosinskille, häiritkää häntä nyt sit sen verran. No Kosinski oli kuulemma sitten, kun me tavattiin Paavo Eini ja Juhan Wikstedt ja sitten oli mukana Onni Kirjoni yhtiöstä Herbert Katz, tämä kitaristi. Samassa tilaisuudessa he veivät mut komeasti sitten Tornin kiinalaiseen ravintolaan syömään tikuilla, jotka tietysti sitä edes vaihtui lusikkaan. Ja tekivät sitten ehdotuksensa ja mä sitten kuuntelin, mä sanoin, no mitäs Kosinski siihen tähän asiaan sitten sanoi. Niin Wikstedt sitten sanoi mulle, että Kosinski antoi meille semmoiset eväät, että hän luovuttaa tämän tytön teidän käsinne, jos te jaksatte tehdä töitä hänen kanssaan, kun hän uskoo tähän tyttöön. Että se ei sitten ole vain yksi ja kaksi levyä ja sitten paiskataan pellolle. Että tämmöistä systeemiä hän ei hyväksy. Ja pojat oli sitten luvanneet, että näin tullaan tekemään. Ja Skandia Musiikalle mun ensimmäinen levy oli Itke sydämeni. Ja sieltä vuodesta 52, kun ensimmäisen kerran Kosinski lähti mun maailmalle. Siellä mä oon ollut ja pari vuotta ennen hänen poismenoaan täältä tavattiin Yleisradiossa, niin mä hänelle sitten sanoin, olet vuonna 52 lähetit mut maailmalle, niin Kosinski katsoi, että onko sä ajatellut, että näin kauhean monta vuotta. Niin hän vaan katsoi mua sieltä Frivillin takaa ja nauriskeli ja sanoi, että kuule, pysy siellä. Mä sanoin, että mä oon yrittänyt pysyä, eikä kukaan yrittänyt vielä tahranpoistoaineella saada mua irti tästä, niin eiköhän mä nyt vielä jonkun aikaa tässä. Et ikä ja terveyshän se pitkälti määrää tämänkin ammatin niin, tietysti. Kyllä. Tietysti oman kiinnostuksen ammattiin ja haluan tehdä tätä työtä, koska eihän tämä nyt niin kevyttä työtä ole. No ei todellakaan. Siis tässä maassakaan pitkät matkat ja kun ajattelee uran aikana kaikkia niitä taloja ja lavoja, kun on aloittanut, niin on oikeastaan ihme, että nyt 45 vuoden jälkeen niin on kohtuullinen terveys ja vielä haluan laulaa. Niin. Niin, 45 vuotta täysin. Ja sä oot kiertänyt ihan ympäri Suomea varmasti. No mä oon käynyt ihan tuolta, nämä saariselät ja kaiken näköiset, ne onkin pohjoisimmat paikat, nämä Ivalot ja saariselät ja nämä. Kun tehtiin rankkoja kiertueita tuossa lähes 10 vuotta, jossain 69-78 välisinä aikoina, jotka kesti kuukaudesta puolestoista kolmeen kuukauteenkin kesäkiertueita ja tämmöisiä. Jatkuvasti reissun päivä. Hyvä kun sai maanantaipäivät. Myyjälle sanottua, että kuule, yksi päivä viikossa on sentään pakko saada jossain vetää henki. Mutta ne oli ihan kivoja kiertoita ja paikkoja on nähty ja yleisö liikkui ja kävi pyydyksiin ja oli kivaa. Joo, silloin kun sä teit nämä ensimmäiset levitykset ja muuten, niin jätit sä sitten normaali päivätyön missä vaiheessa? Ei.
Et. Mä tein vuosia, mehän siirryttiin Britta Koivusen kanssa skandiamusiikkiin sitten. Niin kun iskelmäkarusselli ohjelma oli, niin siihen mut värvätti Onni Gideonille laulusolistiksi. Mä esiinnyin Balderin juhlasalissa. Ja se oli niin tupaten täys silloin tää musiikkiohjelma, koska oli hirveä nuorisolla musiikin nälkä, eikä ollut mitään konsertteja ja semmoisia. Se oli ihan konserttityyppinen 2 tuntia. Siellä esitettiin iskelmiä, jazzmusiikkia ja tämmöistä. Onni Gideonin orkesteri oli kotiorkesterina siinä. Ja siellä me lauloin Why Don't You Believe Me? Tämmöisen menestysiskelmän siltä ajalta. Ja silloin sit, kun mä olin esittänyt sen niin julkisesti siinä tilanteessa, niin Paavo Heiniö ja Onni Gideon sanoi sit yleisesti, että eiköhän me värvätä nyt tähän yhteiseen iskelmäkaruselliohjelmaan niin vakituiseksi laulusolistiksi tämä Annikki. No yleensä ilmeisesti oli samaa mieltä, koska ne kauheasti taaputi joo. Ja sekin oli niin hirvittävä hermostunut tilaisuus. Ja mä unohdin jopa tekstin siellä vähän sen ja katsottua, niin Onni Gideon, niin kun hän oli siellä bassokaulassa kiinni, niin mä salaman nopeasti muistin sen tekstin uudestaan, vaikka rivi jäikin välistä pohjies. Sen verran pelotti, että oli pakko muistaa. Oli niin jännä se tilanne. Ja sitten kun pojat siirsi sitten sen ohjelman tuonne suomalaisen kauppakorkeeseen, se oli kerran kuussa, niin siellä niin sinne tämä Britan lauluopettaja, niin kerran kun mä menin harjoituksiin, niin siellä Teuvo Suojärvi säästi Britta Koivusta. Ja Britta oli niin erityyppinen laulusolisti sitten, että pojat nappas hänet siihen toiseksi tytöksi. Ja vuonna 1954 me päästiin sitten, kun Onni Gideon lopetti nuo ravintolamuusikohommat täällä Helsingissä, tuolla keikoilla. Niin 1954 meidän ensimmäinen keikka oli Orimattilan Jymyliina. Me päästiin, meiltä oli kiinnitetty Onni Gideonin orkesteri. Sekä Britta että sinä. Minä ja Britta, joo. Siitä alkoi sitten tämä varsinainen keikka tuohon. Mä olin Onnibändissä 2 vuotta, sen jälkeen siirryn Erik Lindströmille 56, mutta olin vain siinä puolisen vuotta. Mun mieheni Pentti Tiensu perusti oman yhtyeen, jota hän piti 10 vuotta ja sanoi, että hän osaa korjata auton, hän osaa ajaa nämä keikat, hän osaa soittaa ne keikat, nyt riitti. Myydä hän ei osaa. Ja hän jäi sitten, kun hän oli studiomuusikko ja kykeni olemaan kaikissa. Että hän soitti kaupungin teatteriorkesterissa ja oli yhden talven tuolla kaupungin orkesterissa ja siellä bassorivistössä. Että hän oli pitkälle opiskellut sitä basson soittoa, mutta hän kyllästyi siihen ajamiseen. Että 10 vuotta hän sitä piti. Että hänellä oli studio ja tämmöistä TV-hommaa niin paljon, että eihän sitten. Et siitä lähtien mä oon ollut freelanceri, yrittänyt yhtyä, että 77-78 mulla oli hyvä bändi, puoli vuotta tehtiin ravintoloita, puolta vuotta kierrettiin ja tehtiin näitä kiertueita. Mutta niin kuin joskus käy, kun on huono tuuri, vaikka sulla on kuinka hyvät muusikot, niin sun täytyy aina joidenkin muusikoiden puolesta, niin niitä hirulaisia mahaspohjassa kestää jukra. Ja mä sain aina pikkasen jännittää sitä, että oliks mun haitaristini täysin perfect. Kun ilta tuli ja basisti oli pikkasen vielä semmonen, joka kans, mut hänestä ei koskaan huomannut. Hän oli semmonen, joka saattoi ottaa kaljan tai pari, et siitä ei ollut mitään sanomista. Hän oli hyvä Mikko Kulmala ja Hannu Tuomainen oli mulla bassossa, Erkki Lehtimäki oli mulla puhaltimissa ja sitten tää Pertti Syrjälä oli rummuissa. Mut kun ne teki mulle sitten kuprun 78 syyskuussa tuolla seurahuoneella viimeisenä iltana Tampereella, niin samana iltana mä sanoin, että terve meno ja maanantaina ei tarvitse maestroon tulla, mulla on siellä uusi basisti ja mulla on siellä uusi urkuri. Eihän mä voi kestää sitä, että mua ei kunnolla säästetä. Ja ravintola on täysi ihmisiä ja niin. Et näitä on näitä tämmöisiä ongelmia aina joskus ja kun silloin kun sanotaanpa on nyt musta artistina yhtä sun toista, vaikka mitä ihmisistä mä en tiedä. Mua on käsitelty kuin Silkki Hansikkain, se mun täytyy sanoa, että Suomen kansaa käsitellään kuin Silkki Hansikkain.
Enkä mä oon huomannut, että musta olisi koskaan mitään kauheita juttuja kirjoitettu. Ilmeisesti en ole antanut aihettakaan. Niin. Niin selviöi se. Mä oon ollut niin ammattimaisissa orkestereissa heti lähdöstä. Niin. Että alkoholin käyttöä ei ollut ollenkaan. Joo. Ei Onni Kiideoni, niin jos oli syntymäpäiväjuhlia, jotain niitä säästettiin yökeikoille ja se syntymäpäiväsankari toi sitten, että oli hotellimajoitus, niin saatettiin istua ja Onni tilasi meille voileivät hotellihuoneeseen. Joo. Ja sama tehtiin Erik Lindströmin bändissä ja hän saa tuoda sitten sen 3-5 pulloa ja sitä tisutettiin ja juteltiin musiikista ja kaaduttiin sitten veteihin. Joo. Että systeemi oli tämä, mutta sitä ei alkuunkaan ollut sitä alkoholin käyttöä näissä. Mm. Sama mun miehen yhteys, vaikka siinä vaihtui kokoonpanoja ja muuta, niin hän ei koskaan tarvinnut olla huolissaan siitä, että hän ei joku poikansa näistä muusikoista jäi pois. Joo. Alkoholikäytön takia. Et kyllä sitten oli todellinen sairaus, jos täytyy hakea fikariantti. Joo. Kun silloinkin laskettiin, kun oli aina 5 miestä sen yhteydessä ja solisti, että oli jonkunlainen bändi. Joo. Joo. Niin mä oon niin semmoisen koulutuksen näissä työasioissa nähnyt sivusta ja kokenut sen kaiken. Et mä kaikennäköistä mä sään ihan hyvin kestä vieralta bändiltä ja omalta bändiltä väärän äänen, mutta mä en kestä alkoholin käyttöä. Mä en kestä alkoholin käyttöä näissä hommissa. Kun on asiakaspalvelija on ja asiakkaat pitää saada viihtymään, niin musta on karseita semmoinen toikkaroiminen siellä ja puhalteleminen ja mitä sattuu ja tempot heittää ja inhottavaa. Että sitä mä en ole elämässäni ikinä hyväksynyt. Joo. Että siitä mua nyt ei voi ainakaan moittia, kaikesta musta saa kyllä. Ja työtyönä. Työtyönä, joo. Eihän se, ei sekään oikeastaan missään ammatissa. Ei. Että nykyisin onneksi nyt on semmoisiakin, että lähetetään sitten, jos ongelmaksi muuttuu jollain, niin on sentään semmoinen avuliaisuutta, että lähetetään hoitoonkin, puhutaan ihmisten kanssa näistä ongelmista. Ennenhän sitä aina vaan salattiin. Mm. Joo, niin mitäs tässä sitten muuta oli, niin Skandia-musiikissa mä tein sitten sen kaikkein pisimmän levytysuraani. Joo. Mut siinä vaiheessa sitten sä siirryit kuitenkin niinku ihan vaan täyspäiväisesti keikkailemaan, että ei. Ei, mä tein vuosikausia päivätyötä ja keikkaa, vaikka keikkaa oli niin, että Erik Lindströmin bändissä niin kun lähettiin ja tultiin ja lähettiin ja tultiin ja arkipäivää sinne ja tänne ja seksakattiin Turun ja Kymenlaakson ja vähän matkaa Jyväskylään päin ja aina mä olin Skandian musiikissa aamulla. Joo. Joo, siellä me istuttiin konttorissa. Kun Brittahan lähti sitten vuoden perästä Onnilta, niin oli hämätön. Et se oli niin hirveä siksakkaamista ja sitä keikkaa oli ja koko ajan mä olin päivätöissä. Mähän olin ihan, kun mä lähdin Skandia-musiikista, niin mä olin Muusikkojen liiton taiteilija välityksessä. Herästäs, kun mä olen 52 ollut ensimmäiset kiertojat ja 53 tehnyt näitä levityksiä ja radiojuttuja ja 54 lähtenyt sitten oikein keikoille, niin. Mähän olen tehnyt tätä päivätyötä siihen asti, kunnes mun mieheni lopetti työnsä, tämän orkesterinsa. Ja kun mä rupesin freelanceriksi, niin. Ja sit mä en Muusikkoliitosta pois, mä ajattelin, että nyt riitti. Joo. Et sen täytyy riittää, kun mä teen keikkaa ja ajan tuolla. Että, koska mä ostin tietysti auton ja ajoin sitten ovelta ovelle. Että mä oon sitten ajanut keikkani kanssa, paitsi silloin kun mä oon bändiä. Tällä ei, jos jonkun bändin kanssa on sovittu, että mä menen mukana ja näin. Niin mä oon tehnyt toistakymmentä vuotta pitkän matkan päivätöitä, kun mä laulan. Niin, että se vasta mä olin välillä pois, nyt mä olin tässä joitakin vuosia sitten päivätöissä. Menin päivätöihin, koska tää systeemi kun muuttui silloin, että nää pisti kaikki levyille, nää ravintolat ja muuta, niin keikat rupesi freelancereilta, kun ei ollut vakituista. Ja siellä oli monta orkesteria, joka käveli kädet housutaskuissa pitkin katuja, jotka oli justiin saaneet bändinsä kuntoon ja muuta, niin ammattimaisia parisataa muusikkoa kadulle kävelemään ja levyt ravintoloihin. Ja silloin tietysti vähän väheni mullakin keikat sillä lailla, että sitten kun mulle tulee tilaisuus, niin
Mä olin sitten tuossa yhdessä firmassa, niin hoidin keskusta sillä ehdolla, että joka kerta kun keikka tulee, niin mä sitten menen sinne keikalle ja ne hyväksy sen. Että mä oon tehnyt tommosen työsuhdesopimuksen tein, että laulamista mä en, niin kauan kun mä laulat ja niin kauan kun mä tilataan, niin mä menen. Että mä tein taas sitten sillä lailla keikkaa ja päivätyötä. Nythän mä en enää tee, mä oon siinä jässä, jolla päivätyöt saa olla. Mä haastatan niille pitkät. Anteeksi. Joo. Että tehkää toiset nyt niitä päivätöitä ja mä laulan niin kauan kuin mä nyt sit tässä laulat ja joku vittiin vielä kuunnella. Ja... Elikkä sulla on ollut niinku periaatteessa koko sun urasajan, niin sulla on ollut tässä laulamisessa hirveän hyvä työllisyys kuitenkin. Sanottakoon, että mulla on ollut hirveän hyvä työllisyys, mutta sanottakoon, että no tulkoon nyt tääkin paperille, koska mua kyrsii siis tämmönen asia tässä maassa. Niin. Että täällä ei ole arvostusta ikääntyville naissolisteille. Mm. Mutta miehet saa harmaantua ja tulla ryppysiksi. Mutta nainen ei saisi harmaantua eikä rypistyä. Sille ei saisi olla yhtään elämänvekkiä. Sen pitäisi pysyä kaunina, hoikkana, nuorena. Sitä tilattaisiin. Tämä suhtautuminen tässä maassa on tämä. Joo. Mutta jos me mennään esimerkiksi Ruotsin puolelle, Venäjän puolelle tai etelään tästä. Joo. Ja kuunnellaan jenkeistä. Niin siellä pidetään, niin kauan kun ne laulaa, niitä pidetään kuin herran kukkarossa niitä artisteja, jotka on tehneet pitkän päivätyö. Jaa. Niitä muistetaan aina tilata keikoille, kun on suurtapahtumia ja muuta, vuorotellen näitä, jotka edelleenkin on hommissa. Täällä sitä ei tehdä. Mm. Täällä unohdetaan meidät tyystin, kun on julkisia isoja konsertteja. Ajatellaan nyt Gramexin 30-vuotis juhlakonsertti. Varmaan mä oon ollut alusta asti se jäsen. Ei siellä ollut yhtään meitä, jotka ollaan oltu yli 30 vuotta, naurettiin Erik Lindströmin kanssa. Ei niitä artisteja sinne ollut pyydetty solisteiksi. Joo. Joo. Että tämä on merkillinen maa. Siis tämä on niin nuori tämä viinamusiikkikulttuuri tässä maassa. Joo. Että täällä ei niinku... Mutta kun mä katson kuitenkin huvittuneena tuossa sivusta näitä... ajatellaan Henry Tiili, ajatellaan Jori Malmsteen ja kaikki. Tässä maassa on niin totuttu, että miehet laulaa ikääntyneinäkin vielä. Että täällä ei osata oikeastaan edes ajatella, että nainen voisi olla täyskuntoinen artisti, vaikka hän ikääntyy. Joo. Joo. En vastu, että rutiinia on lisääntyy. Niin, rutiinia tulee ja sitä paitsi ei se ole pelkkä se rutiini. Tuleehan sulle koko ajan lisää ammattitaitoa. Ja jos et sä halua luopua siitä, niin sun täytyy koko ajan paneutua siihen musiikkiin, mitä sä esität. Ja sun täytyy analysoida se musiikki ja sun täytyy panna siihen, niin kuin mun lauluopettajani sanoi, jokaiseen paskaisempaankin kappaleeseen, minkä sä joudut esittämään, mitä sä et välttämättä itse haluaisi ottaa ohjelmistossa. Mm. Mutta jostain syystä sun on pakko ottaa, kun kansa sitä toivoo ja muut. Niin joka tapauksessa, kun sä otat sen, niin muista, että siellä on ne ihmiset, jotka haluaa sen kuulla ja sä paat sen sydämen panokseksi. Joo. Siihen ralliin, vaikka se susta tuntuisi, että... Mutta silloin kun sä menet lavalle ja joudut esittämään sen kappaleen, muista aina, että sä paat sydänpanoksen siihen. Että tää oli, joo. Tää on se noin, ensimmäinen niin, opetus. Sitä täytyy löytyä niin kuin sitä sydäntä ja sun täytyy katsoa. Mähän en voi mitään tommosia ihan, että aamu tuli ja ilta tuli ja aamu koitti ja ilta näytti taas semmoset ja semmoset oireet. Jukraviakään semmosia ihan, koska mä oon koko ajan kypsynyt, enkä mä aloittanut 6-17 vanhana. Mm. Et mä oon ollut tavallaan, mä oon ollut täysikäinen jo, kun mä oon aloittanut. Joo. Ja mä oon ollut semmosissa käsissä, missä on ollut aikuisia. Joo. Ja mulle on hirvittävän tarkkaan skandiamusiikissa katsottiin tekstit. Ei se saanut olla mitään pilipalitekstiä. Joo. Ei se saanut toistaa koko ajan itseänsä se teksti. Vaan sen tekstin piti loppua. Mm. Aivan kuin runo. Joo. Ja siihen melodia sitten mukaan. Ja sun piti tutkia näitä. Totta kai siellä on jumalaton määrä, mä piti edes kuunnella. Siellä on levityksiä, jos mä ajattelen 40 vuoden takaa. Mä ajattelen Monrepoota ja muutamia muita semmoisia kappaleita, joitakin tangolevityksiä, joita mä oon tehnyt, missä marssitaan kolmanteen maailmansotaa, tempot on kauheita. Et niihin ei ole aina paneuduttu. Ainoa vika, mikä niissä on, niin se on se, että tempoja ei ole aina. Tempot on mulle niin jumalattoman tärkeitä. Jopa mä oon maaseutubändistä kuullut, joistakin yksikin nuori bändi sanoi, että
en ollut tavannut koskaan, mutta sanoi heti mulle, kun mä tulin sinne, oli kätellyt pojat, niin sanoi mulle, että ollaan jo kuultu etukäteen susta. Mä sanoin, mitä te olette kuullut? Sä oot kuulemma niin tarkka tempoista. Mä sanoin, no joo, se kyllä pitää vaikka. Joo. Mä oon valmiiksi harkinnut, missä tempos kykenee tulkitsen kappaletta. Joo. Humppa ei ole polkka, valsseja on 5-6 eri tempoa. Teksti sanelee hyvin pitkälti niitä tempoja, että sä saat sen tulkittua ja painotettua ja nyanssoitua sen kappaleen ulos sillä lailla, että susta tuntuu, että nyt siinä on ainakin osa sydäntäpanoksena sitten siinä esityksessä. Nämä on sellaisia asioita, jotka tulee vuosien koko ajan kehittyy. Niin, ja sulle korva kehittyy ja sun koko tämä ulosanti kehittyy sillä lailla, että sä tiedät, miten sä saat sen kauniimmin. Joo. Miten sä saat sen reippaammin, iloisemmin esitettyä sen, missä tempossa sen kappale? Missä se toimii vielä? Oli sitten vähän nopeammasta, hitaammasta tai mediumista kyse. Tämä on mulle tärkeää, tämä tempo ja juhla. Ja tähän väliin mä haluaisin huomata, että mä tiedän yhden muusikon tässä Suomen maassa, joka on tarkkaan, tasan tarkkaan mun kanssa tästä tempoasiasta. On Erik Lindström. Mm. Kun hän on studios, kun tehtiin mun 40-vuotisjuhlalevy, niin Lasanen oli kapellimestarina, oli studios, tehtiin taustoja. Oli aivan, musta oli aivan fantastista hänen kanssaan siellä. Mielessäni kaikki valmistanut sillä lailla, että tästä suurin piirtein tässä tempossa, niin tämä kappale ja näin. Ja. Niin mä kuulen vierestä, kun Erik Lindström huutaa sinne studion puolelle. Heipenä, lopettakaa. Jokainen kappale käytiin Erik Lindströmin kanssa ja ne tempot haettiin. Me oltiin niin samaa mieltä, että musta oli ihan fantastista, että kun hän oli siellä kuuntelemassa ja kun näitä tekstejä oli, ja kun siinä oli sitten hänen sävellyksienkin. Hänellä on kyllä semmoinen kuva, kun hänen vaimonsa tekee vielä tekstejä. Ja. On tehnyt paljon hänen sävellyksiinsä. Niin se on aivan jännä juttu. Muusikot, jotka ei koko päivä työnnä tee sitä laulamista, ne ei useinkaan tule ajatelleeksi sitä. Joo, et siinä saattaa käydä häpsy. Et esimerkiksi silloin, kun mulle ruvettiin tekemään taustoja, niin siellä oli taustoja. Ja kun mä menen, niin sitten siellä on tangoja, jotka on melkein kuin marssitempossa. Eikä suomalainen tango, eihän sitä voi olla marssitempossa. No ei. Joo, suomalainen tango on suomalainen tango ja se vaatii ihan joka tekstiin ihan omat temponsa. Että jos kerran siinä on teksti, se on eri asia kuin niitä esitetään instrumentaalijuttuja. Joo, ja kaikkein isommat nämä menestyslevyt, ne mä oon tehnyt. Mä oon tehnyt Fatserille muuta, Skandia-musiikille, Fatserille. Mä oon tehnyt joitakin kappaleita ja sit mä tein tonne, Juhan Vikstedt oli siirtynyt tonne Diskofoneen. Niin siellä oli sit Melakoski kapellimestari, niin sinne mä oon tehnyt muutaman oikein hyvän, mistä ei tullut mitään menestystä, mutta sainpahan tehdä sydäntäni lähellä olevaa kaunista melodista musiikkia sinne ja ihania orkestereita vielä, jousia ja kaikkea sieltä takana. Siihen aikaan oli orkesterit sieltä takana eikä mitään tämmöisiä musiikkikoneita. Musiikkikoneita, juu, mistä pyritään saamaan kaikki ulos sitten. Ei koskaan voi musiikkikoneessa viulu kuulostaa viululta. No ei. Eikä mikään puhalinkaan kuulosta ei. Puhaltimelta. Mekaanista. Joo. Ja komppikone, kun sanelee rytmejä vielä, niin hallelujaa. Joo, nekin on koettu. Osaatko sanoa, kuinka paljon sä oot tehnyt levytyksiä yleensä? En osaa sanoa. Pitäisikö me Ilpo Hakasalo varmaan osaa sanoa? Niin varmaan. Hän on pitänyt lukua. Mä en osaa sanoa, mutta kyllä mä nyt aikamoisen määrän niitä on tehnyt. Joo. On. Kyllä mä aikamoisen määrän niitä on tehnyt. Ei kaikista ole tullut semmoisia myyntihittejä, mutta Skandia-musiikissakin oli hyvin armeliasta justiin tää, että me saatiin, sinne tuli, ja se oli tavallaan alussa kun perheyhtiö, kunnes sitten rupesi tulemaan artisteja oveen,
tuotin täältä marssimaan sisään. Niin. Kaiken kokoista ja kaiken näköistä tyttöä ja poikaa. Mutta alkuun oli aina semmoinen, me kuunneltiin mitä oli lähetetty levyjä ulkomailta. Onko niissä materiaalia? Ja me kuunneltiin aina kimpassa, koska me oltiin siellä Riitan kanssa päätössä. Ja sitten jos potkas jotenkin, niin tämä. Ja sitten aina sieltä kuulujohtaja, silloin oli Juha Vikstedt lähtenyt jo sieltä pois ja hänen osakkeensa oli ostanut johtaja Orvomaa, Harri Orvomaa. Ja niin hän usein siitä, kun ovi oli auki siihen meidän puolelliseen huoneeseen, niin tämä on Annikin kamaa. Ai, tässä olisi Britan kamaa. Niin se oli aika jännä juttu. Että tavallaan saatiin aina itse vaikuttaa ja me saatiin koko ajan kuunnella, kun hän soitti niitä. Ja sitten tuli tietysti nuotteja ja sen jälkeen, jos joku potkasi, niin he ostivat oikeudet sit siihen niin, että saatiin levittää sekä painaa nuotti myös siihen kappaleeseen. Että se oli... Se oli kauhean kiva siis siinä mielessä, että se oli semmoista tiimityötä. Sitten se oli vähän vähemmän tiimityötä, niin ruvettiin jakamaan siitä hyllyltä sit niitä kappaleita, kun sinne rupesi tulemaan tyttöä ja poikaa vähän enemmän. Mm. Siinä vaiheessa jossain, niin mä lähdin 62 sieltä sitten, sanoin sopimuksen irti ja lähdin pois. Että sen jälkeenhän mä oon vähemmän, mulla oli 10 vuotta, mutta tein kauniin levyn aiheesta rakkaus. Krise Johanssonin tekstejä 83-84-luvun taitteessa VIP Musicille. Mutta valitettavasti syksyyn mennessä, just kun tämäkin levy rupesi sitten nostamaan sitä ennen se Kerran sinua rakastin kappaleen johdosta, kun mä sain sen TV:ssä esittää, niin sen johdosta sitä, mutta kun mä tulin syksyllä kun Ruotsista keikalta, niin ja soitin, kun mä olin ottanut sinne levyjä ja kasetteja. Mm. Ja ne oli sitten menneet, niin, niin mä sain sitten kuulla sieltä Hardenbergiltä, että saisin hakea rojalttini ja verolappuni. Ja valitettavasti firma tekee konkurssia. Siinä meni mun kaunis EP. Siinä oli sitten eri suomalaisten viiden muusikkojen sävellyksiä, Samulia ja Juha Flinkkiä ja mä muistakaan kaikkia niitä. Ja mulla ei ole edes sitä levy, mulla on vaan kasetti, joista yksi kasetti ja ruotsisti mulla on yksi kasetti siitä, että mulla ei edes sitä LP-levyä. Et se oli sääli, kun mulla oli ollut 10 vuotta rakoa, kun mä olin tehnyt. Ja nyt sitten tehtiin 92 tämä 40-vuotisjuhlajulkaisu. Se on Tatsia musiikille ja tuotteena on Teuvo Nummela sitten. Että kauniita iskelmiä siinäkin on. Onko tämä nyt sun viimeisin levytys? On, joo. Tatsia musiikki on aika pieni yhtiö. Ja se yrittää tehdä siellä, että siellä on Elorantaa. Ja puoliksi ne tuottaa, nyt kuulin Eija Sinikalta myöskin. Ja Nummelan kanssa tuottaa niin kuin puoliksi. Nykyisin, kun tuo monopoli on tuolla Finlevyllä niin kova, niin näiden pienten firmojen on vähän vaikeaa saada tuonne markkinoille niin sillä lailla tuupattua, kun ne tuuppaa sieltä niitä kymmeniä omia artisteensa hyllyt täyteen niitä levyjä. Niin. Mm. Et se on tavallaan säälistä, tuntee ikään kuin vaikka kuinka allekirjoittaa sen levytyksen ja muuta. Niin tavallaan se on sääli, se on kuin hukkaan, toisaalta hukkaan tehtyä työtä. No ehkä siitä on joskus jälkipolviin. Niin. Ottaa tutkimusmateriaalia sitten. Mutta kuitenkin, että sääli, että sitten joskus kun mä laulan jotain näistä uusista kappaleista, niin joku saattaa potkaista ja tulee, oliko tämä jotain uutta, onko se tämmöisen kappaleen levyttänyt, minkä sä lauloit. Ja, no sit mä ohjaan, mä annan osoitteen ja puhelinnumeron Tatsia musiikin ja saa tilata sieltä suoraan. Ja tällä lailla. Ja joskus mulla on mukana, mutta jos ei satu sillä hetkellä olemaan keikon, niin tulee kysyä, että onko sulla jotain uutta kasettia tai levyä. Mutta se on aika vaatimatonta sillä lailla, kun mä en ole kanssa kauppamies, en kauppanainenkaan. Niin en mä osaa tyrkyttää keikkapaikoille, en mä osaa myydä. Mä osaan vaan toivottavasti laulaa. No mites sitten... Kuka sun keikkoja on myynyt vai? Mä en ole kuullut mihinkään toimistoon. Niin. Mä en ole kenenkään toimiston artisti. Mulle tulee hyvin paljon suoria juttuja. Ja sitten jos joku toimisto soittaa, niin mä tiedän, että siellä on ollut tilaaja, joka sanoo, että he haluaa mut.
Joo. Sitten on pakko soittaa. Et mä en ole kiinteästi ollut koskaan missään, koska mä en oikein pidä semmoista torjasopimuksia niin. Myöskään. Joo. Joo, kun täällä on menty vähän vuosikymmenien aikana, kun sivusta seuraa katselee tätä touhua, niin on nämä semmoiset markkinat ja mä sanon, että siellä on manaserit ajaa aikoinaan, me sanottiin Simillä, mutta nykyisin en tiedä millä ne ajaa. Jukraviäkö, Suomen ensimmäisiä manassereita, Klaus Varvikko, joka ajoi pitkällä Simillä ja vei bändit ja kaikki kamat. Ja kauhean kiva heppu täytti 80 vuotta viime vuonna. Ja minäkin olen ollut hänen muutamilla keikoilla. Mun mies on tehnyt paljon, Taito Vainia ja Santtu Lintunen, niin ne on tehnyt paljon hänelle keikkaa tässä Helsingin lähiympäristössä näissä pienissä taloissa. Et mun miehen kautta mäkin tutustuin Varvikkoon, että hän halusi mut muutamille tähän ostaa mut keikoille. Ja. Hän ajoi Simillä, mutta niin nyt en tiedä millä ne ajaa, mutta sanoisin, että kun niillä on kaikilla osakkeet ja kun niillä on kaikilla komeat kesähuvilat ja muuta, niin kenen selkänahasta ne on revitty ne rahat? Viihdetaiteilijoiden selkänahoista. Kun ollaan ihan rehellisiä, niin viiden muusikkojen selkänahoista on kaikki niiden mukavuudet ostettu. Mm. Joo. Kyllä mä siis sen koko laskutussysteemi ja kaiken sen verran mä oon perillä niistä asioista, sen verran mä seuraan omaa ammattikuntaani. Mutta siviilissähän mä en seurustele edes juurikaan muusikoiden kanssa. Mm. Mä teen vaan työtä heidän kanssaan. Joo. Että ainoa mun ihan lähiystävieni piirini kuuluu just niin kuin Enio Perbriitta ja Paavo. Ja muutamia tämmöisiä. Ja sitten tietysti Ragnit ja tämmöiset tyttäret, Vienot ja Pirkot. Ja joita on aina, jotka on saman alan ihmisiä alkaneet samalla vuosikymmenillä ja vähän myöhemminkin. Mutta joiden kanssa on sillä lailla ollut jonkun verran aina kontakteja, joita on aina hauskaa ja kiva tavata. Ja aina lentää huulia. Tämmöisiä. Mun ensimmäinen instrumentti on ollut piano, ja se oli vuokrapiano, joka me vuokrattiin, kun me mentiin naimisiin niin meidän kotiin. Aha. Koska mun mies hän sovitti ja soitti hyvin pianoa myöskin. Joo. Mut se oli karsee piano ja sitten hermostuttiin sen kilkatukseen ja se kannettiin ulos ja mieni sanoi, että soitetaan sitten vähän bassoa, jos ei pianoon ole varaa. Ja tänä kauniina päivänä menin ja ostin sitten kunnon vanhanaikaisen, kunnon kopalla olevan pianon, joka soi kuin pieni flyygeli. Itse en soita sille sen enempää, kun saan ulos melodioita jonkun verran ja tällä lailla, mutta perhe vei ja keikat niin paljon aikaa, että se on mun elämäni tämmöinen niin kuin suurin oikeastaan menetys. Että olisi täytynyt olla aikaa mullakin sille pianolle vähän enempi. Joo, että sitä olisi vähän kaksikätisesti enempi niitä sointuja oppinut sieltä ottamaan sillä, vaikkei nyt olisi säästänyt itsensä, mutta kunnolla ei tarvitsisi aina turvautua niin kovasti säästäjien apuun ja harjoittelemiseen, että olisi voinut jo ainakin puoliksi harjoitella. Ja voihan mä nytkin puoliksi siis tämmöisiä yksinkertaisempia ralleja, mutta ei sieltä tule oikein mun näpeistä semmoista mitään suurempaa musiikkia. Mm. Mutta se joka tapauksessa on, ja mä voin kutsua harjoituspianistin ja säästäjät sinne. Voidaan niin, treenata valmiiksi, että meillä voidaan kotona treenata. Eikä edellisessä asunnossa 22 vuotta asuttu, niin että ei 20 vuotta. Ja nyt jo 4 vuotta uudessa Martin Laaksen asunnossa asunut, niin en ole koskaan saanut naapurilta valituksia ja harjoittelemisesta. Niin. Eikä saanut miehenikään. Ja. Vaikka hän joskus jumputti sitä bassoa ja kuului alakertaan asti, kun se kiiri siellä rakkuja pitkin, hän siellä treenataan taas jotain. Ja tämmöisiä vaikeuksia meillä ei niin kuin ole ollut koskaan. Et me ollaan saatu harjoitella, mitä on harjoiteltu, koska ei me olla koskaan yöaikaan sitä tehty ja sillä lailla, että ei sitä ole tuntitolkulla tehty ja rasitettu naapureita, vaan on otettu joku aika ja tiiviisti käytetty se harjoittamiseen ja sitten se on loppu siltä erää. Joo. Ja määrättyjä kappaleita, eikä koiteta 100 kappaletta aina kerrallaan yrittää ja kiusata toisten ihmisten korvia. Ja lauluopettaja mä löysin vuonna 1957, kun alkoi laulaminen tuntuu hirvittävän pahalta.
levytyksissä ja kerroin johtaja Orvomaalle, että onko pakko lopettaa nämä hommat. Tein 3 levytystä syyspihlajan alla pieni sydän ja sitten kun tuli vuoro niin paljon kuuluu rakkauteen, niin alkoi tuntua pahalle kurkussa. Ja muutenkin kun Britta oli lähtenyt sitten pois bändistä, niin meidän molempien tietysti täytyy lisätä ohjelmistoa. Meitä oli 2, jotka sen täällä ollut aina illan jakoi. Mutta nyt täytyy lisätä ohjelmistoa, kun Onnin bändissä ei ollut poikia, jotka olisivat laulaneet. Joo, eikö se joudut laulamaan? Joo. Ja silloinkin aina rupesi karsastelemaan ja mä sanoin, että mulla on jotain pielessä. Mä tunnen täysin, että pieleen menee Boulevardilla tuolla, niin ne treenaa päivällä isoja teoksia. Illalla ne kailottaa 3 tuntia tuolla läpi eikä tunnu olevan mitään häikääkään, mutta et jotain ne on tehnyt itselleensä, joskus opetelleet jotain. Ja voidaan sanoa, että Onni onnettomuudessa oli se, että Harri Orvomaa muisti, että Väinö Hannikaisen tytär Leena Hannikainen oli joskus puhunut, hän on tuttava tämän tyttären kanssa, niin kertonut lauluopettajasta. Ja ellei mä ihan väärin muista, niin tämä Leena Hannikainen lauloi oopperan kuoressa. Ja kertoi, että hänellä on ollut vahdottoman hyvä lauluopettaja. Yksi maailman parhaita. Ja hän otti yhteyttä Leena Hannikaiseen. Ja sitten tuntien vähän johtaja Orvomaata, joka nyt on tuntenut ja ei sanonut nuoremmalle polvelle yhtään mitään. Hän oli kauhean kiva johtaja ja kaikkea muuta, mutta myöskin voidaan sanoa, että kohtuullisen oman arvon tunteva. Niin hän sitten vaan sanoi, kun puhelu oli loppu, että tämä on äänifysiologi Ester Rask. Ja Leena kertoi, että jos sä aiot soittaa ja saada sinne iskelmälaulajan tälle rouvalle, niin mä voin sanoa, että siellä on toisessa päässä, tuntien Harri sinua yhtään, niin siellä on toisessa päässä niin arvoisa tunteva ihminen. Jos sä saat sinne Annikin, niin silloin löytyy apu. Mutta asetan nyt sanat ja muut, että sä et kauppaa mitään tähteä sinne. Sä kauppaat sinne oppilaan. Joo. Ja mä sanon, että no koitas nyt sitten. Katsotaan, saadaanko apua. No sitten tuli semmoisia koomisia vaiheita, että kyllä tämä laulunopettaja Ester Rask, niin hän varmaan seurasi Viiden musiikkielämää, kun hänellä kävi ruotsalaisesta teatteristakin näyttelijöitä puhetekniikkaharjoituksissa ja tämmöisissä. Et kun Orvomaa löi luurin kiinni, mä istuin hänen huoneessaan sohvalla ja odotin tuloksia, että pääsenkö tai en. Niin. Ja löytyykö apua vai ei. Niin hän näin kiinni ja sanoi, että sattui yleislakon aika. Sulla olisi huomenna tunti siihen ja siihen aikaan, osoite on tässä. Mä sanoin, no mitä hän sanoi? Hän sanoi, että no olkaa nyt, että lähettäkää nyt sitten tämä neiti Monrapoo tänne. Me vähän aikaa katseltiin toisiamme ja mä sanoin, että jaha. Ja mä olin hänen ensimmäinen iskelmälaulajansa. Että hän teatteri väkeä ja koulutti oppilaskonsertteihin. Että Eini Liukkovaara kävi samaan aikaan siellä tunnilla kuin minä. Ja siirtyi sitten operan palvelukseen konservatorion kautta sitten vielä. Joo. Ja teki myöskin hänen, mitä sitä nyt sanotaan, valmistamanaan niin oppilaskonsertin ja sai hyvät arvostelut. Joo, ja niinhän minä sitten sinne porhalsin sinne Hesperian kadulle äänifysiologi Ester Raskin käsiin. Ja sitten kun se alkoi, hän ensin kokeili, mä en tiedä, onko näitä nyt välttämättä kertoa, haluatko sä nyt kuulla? No. Kun hän sanoi, että purkaa hampaat yhteen, minä purin hampaat yhteen, hän katsoi hiestä. Ja sitten hän sanoi, laulakaa sitä Monrepoota. Ja mä lauloin sitä Monrepoota ja sitten hän katsoi, mä sanoin, kuinka ihminen voi laulaa? Kun on luonteva puru, niin miksi hän laulaa näin? Ja sitten hän näytti mulle sivusta. Näytti, hän työnsi leukansa tänne eteen. Mun oli jäänyt ylähuuli passiiviseksi. Ja mä etsin apua työntämällä leukaa. Mun ääni huuletti kaikki joutui semmoiselle kurimukselle täällä. Joo. Ja nää, kun ei ollut tekniikkaa eikä hengitystekniikkatietoakaan silloin. Niin. Niin ne joutui semmoiselle
kurimukselle, että jonka jälkeen hän teki sen, että käykää seisomaan selkä tuohon ovenkamanaan, kantapäät siihen, pääsenäisiin. Laitto pienenä ihmisenä nyrkin mun leukaan, paino mun pään kiinni siihen. Ja ilmoitti mulle, että no niin, laulakaa nyt sitä Monrepoota. Ja totta kai, kun mun leuka on siellä ja mä en saa leukaa eteen, niin mun on pakko liikuttaa huuliani. Jaa. Jolloin muistan, muistan kauneimman laulun, muistan, muistan kauneimman. Se oli fantastinen ilmiö huomata tää. Et pitää, ja sit hän sanoi vaan, että huulet ja kieli tekee koko tämän työn. Tai oikeastaan niin kuin huulet tekee tämän työn ja kieli on Werkstellande direktör. Joo. Joo. Ja sit hän ravisteli, puristeli ja sanoi, että hän on näin jännittynyt, että ihmistäkään ei koskaan nähnyt. Ja tää on kuin kivi tää palle, koittakaa häntä. Ravisteli hän kuin kuminukko vahaa mun käsissä. Joo. Makasin lattialla kirjapin pallen päällä ja sitten hän sanoi, että huomenna uudestaan, että hän on joutunut, hän ei tiedä kuinka kauan yleislakko kestää. Mutta pitkämatkalaiset eivät pääse, että mä saan heidän tunnit, hän löi mulle tunteen. Mä painoin Skandian musiikkiin bussilla, mä marssin suoraan Orvomaan huoneeseen. Mä en mene koskaan enää sinne. Sehän on ihan hählä se ihminen juhla. Se ravistelee mua kuin pelusäkkiä ja lyö nyrkin leukaa mulle ja seisottaa ovenkamanaan ja Orvomaan. Mene nyt, jos siitä on apua. Eihän mä keinon olla sitten menemätikkä. Mä kävin 9 vuotta yhtäjaksoisesti. Mä olin kuulemma seuraavasta syksystä lähtien. Mä olin ensimmäinen, joka kerkisi varata tunnit. Ja 2 vuotta oli väliä. Hänellä oli jo semmoinen alkava semmoinen sydän, että kädet turpos, sillä hän oli aika iäkäs ihminen. Ja silloin, kun minä pääsin hänelle. Niin hän, hän nauroi aina syksyisin, kun puhelin soi, niin hän sanoi aina miehelle, että se on Annikki Tähti, kun sanoi. Varaa tunnit. Ja kuulemma se aina osuu. Et niin hirveästi mä kiinnyin tähän ihmiseen ja siihen opetusmetodiaan, kun se ei ollut, jos hän ei yhdellä asialla perille saanut mitään ajoa. Niin hän keksi ja missä toisin. Se hengityksen pitää olla? Mistä sen pitää tulla? Niin hän saattoi miettiä 2 tuntia yöllä sitä, että millä hän seuraavalla kerralla, mitä konsteja hän keksi. Pannaanko korkki hampaiden väliin, että se pysyy se kurkku selällään ja riittääkö sormet ja, ja uidaanko sorsaa, että ei saada rennokslihakset ja räpitellään siipiä ja vaikka mitä. Ja haukattiin ookkereita, työnnettiin nyrkkiä ikään kuin suuhun. Suu aukesi haukkausasento, että varmaan tunsi, että kuinka täältä pitää auvata. Joo. Ja mä olin hirveä ihminen, että se aiheutti mulle tää väärä. Niin kuin huomaat, niin mä en ole rykinyt kertaankaan. Ja hän soitti johtaja Orvomaalle 1 tunnin kuluttua. Kysyi johtaja Orvomaalta, rykikö hän hiljaa ollessaan. Ja kuinka ollakaan, kun mä istuin hänen huoneensa oven vieressä, niin koko ajan kun mä tein töitä, niin mä jännitin niin paljon lihaksia. Ja mulla oli hengitys niin olkapäissä, ja tuli semmoista. Mä tein tällä lailla. Joo. Mä sanoin, että jos, mä kuulin, kun hän sanoi, että te voitteko hetken, onko teillä aika hetki odottaa ja antaa selvää asiasta. Mutta hän ei tullut koskaan. Mäkin kuulin jotain puhetta, mutta mä kirjoitin koneella ja taas kirjoitin käsiä. Ja mä kuulin vaan sit, kun hän sanoi. Ja sit, kun hän löi luurin alas, niin hän tuli kynnykselle seisomaan ja sanoi, kun mä rykäsin seuraavan kerran, niin hän koputti mun olkapäälle ja sanoi, että rouva Raskilta, terveisiä. Täällä ei ryitä sitten. Mä olin niin pöllämystynyt, että mulla on ollut niin, tää on ollut mun. Mutta mä olin niin pielessä joka asiasta. Että kun mä puhuin hänen kanssaan tai muuta, niin mä jännitin. Ja mä jännitin yleisöön ja kaikkea mä jännitin sillä lailla, että mun palle oli tiukka. Hengitys ei päässyt alas ja kurkku ei kunnolla ole enää
niin ikään kuin huuletkin lakkas toimimasta ja kaikkea piti hieroa ja jynssää ja tehdä kikkoja ja konsteja ja keksiä, millä mulle selviä nämä asiat. Mutta se on ollut aivan ihanaa huomata, että mä vedän pitkän keikkaillan. Eikä. Ja korkeintaan semmoinen, että on vähän semmoista, noin että tulee jotain limajuttu tai yskäsee. Niin. Ja hän aina sanoi mulle, että ei saa rykiä. Hän on nähnyt filmin, kun ihminen rykii, niin hänen ääni huulistaan. Tän on näyttänyt professori Sonninen nenäkurkku- ja silmäklinikalta, hän oli katsomassa tätä filmiä, kun hän piti esitelmän. Ja Sonnen oli semmoinen, joka ryki joka kolmannen sanan jälkeen. Mutta kuitenkin, että kun rykii, niin äänihuulissa tapahtuu semmoinen purkaantuminen, se on aivan kuin laava. Aivan kuin tämmöinen tulivuori. Ja se on erittäin haitallista. Ja pitkän aikana niin hän sanoi, että se väärä asento, että mun aina viisasti koolla, että mä oon nostanut pään ylös. Että mä en prässää leuka alas, mulla olisi voinut halvantua ääni. Jota mun ei ole kiitosta tarvinnut koki. Apu löytyi. Ja sitten kun oli 2 vuotta väliä, niin mä soitin hänelle ja hän sitten sanoi, että mä etkö luota itseäsi, mä tulisin vaan kontrolloimaan. Niin mä kävin vielä 2 vuotta hänellä. Joo. Viikoittain kerran. Niin kontrolloimassa tätä juttua, kunnes hän sitten sanoi, että hänen kohdallaan nyt nämä työt on loppu. Joo, nyt lääkäri kieltää. Hänen oli pakko jo silloin, kohta kun minä pääsin hänelle, niin vähentää. Hän oli niin intensiivinen, hän otti niin jokaisen oppilaan persoonana. Ja jokaiselle täytyi keksiä lähtökohdat, mistä lähdetään selvittämään, koska meillä oli tietysti, jokaisella oppilaalla on omat ongelmansa äänen käytössä, tulkinnoissa ja kaikissa. Ainoa oli se, että hän sitten sanoi, kun nostin ääntä, kun ei mulla ollut mitään vielä, niin hän sanoi mulle, että kuule, tässä huus olisi, saa laulaa hiljaa. Saa laulaa kovaa, saa laulaa vaikka puoli huutamalla. Mutta tiedätkö mitä täällä ei saa tehdä? Ei saa rääkyä, hän sanoo mulle, tuli mun nenän alle. Ja kun mä nyt kuuntelen aina välillä joitakuita, jotka todella käyttää häntä niin, että rääkyy. Että se tulee jostain täältä. Mulla menee oikein kananlihat. Koska jokainen, joka harrastaa laulua, niin sen ei pitäisi vetää sinne. Laulako on kova. Laulaahan oopperassakin ihmiset kovaa. Kyllä. Joo. Siellä voi olla 5 ristiä siellä edessä, tai sitten siellä voi olla 5 p:tä siellä edessä. Että mennään niin hiljaa, nostetaan volyymiä. Mutta se rääkyminen, mulla menee ihan kananlihat, kun mä kuulen. Niiden täytyisi tietää, mitä se, ottaa selvää, mitä se voi tehdä äänihuulille, tälle kurkkurustingille, joka on se tärkein instrumentti meillä. Jotka kyllä halutaan laulaa. Kyllä. Se pitää kunnossa. Joo, niin tää on yksi ihminen sit mun elämässäni, jota mä en niin kauan kuin muisti pelaatu koskaan unohtamaan. Ja tietysti sit koko tää Skandia-musiikin henkilökunta, hyvät työtoverit ja näiden vuosikymmenien varrelta. Kivat bändit, kivat muusikot. Et sanoisin, kun Arthur Fuhrmanin sanoin, että tähän asti on mennyt pelkästään hyvin. Jos on ollut tietysti suvantopaikkoja ja sitten tietysti tämmöisiä pieniä kolhuja, mutta luen kiitos, ne voi unohtaa. No. Joo, ja se ei on pahemmin haitannut. Ne ei ole sillä lailla, ne ei ole uraa sillä lailla. No. Ja laulamista eikä laulamisen innostusta, niin ne ammattiinnostusta, ne ei ole millään tavalla haitanneet. Mulla ei ole mitään idoleita, tai mulla on idoleita, mutta täällä sanotaan, että matkitut tyylit, muusikot, laulajat. Mä onneksi pääsin Rova Raskin käsiin, joka kehitti. Sulla ei oma tyylin. Ei mulle tyyliä, vaan muokkas ja kehitti mun omaa äänenväriä, tekniikkaa, millä mä saan ulos kaikkea ja sitä, millä miten mä tunsin. Joo. Ja hän lypsi sitä ulos, kun valmistettiin levityskappaleitakin ja tällä lailla hänen kanssaan sitten. Niin niitä hän, sitä mun omaa persoonallisuutta sieltä. Joo. Ja käyttää omaa äänenväriä hyväkseen koko ajan. Eikä yrittää matkia jonkun toisen äänenväriä tai jonkun toisen laulutyyliä. Mun suurimmat idollit on ihan kaiken olleet. Ennen kuin mä tiesin, että mä olen laulaankaan, niin oli Edith Piaf ja Billie Holiday. Joo.
Mä en tiennyt mitään, mutta nämä oli ne naiset. Jotka kolahti. Kun niitä soitettiin radiossa, niin mä istuin melkein kuin kirkossa. Joo. Nämä on semmosia. On paljon muita tietysti, sekä jatsolaulajat että Resaara Huonit, Ella Fitzgeraldit ja sitten kaikenlaiset Sammy Daviset ja Frankit ja muuta. Niitä. Mm. Mutta sitten Rinnaman Blues-puolelta on tietysti Ray Charles mun ihan semmonen fäni, jota myöskin onneksi tiedän sun pojista nuorin ja vanhin dikkaa kauheasti. Että tämmösiä. Harjoitusmahdollisuudet on aina olleet kotona, niin kuin aikaisemmin kerroin. Tuli jo esiin, ja tilat on ollut ne, mitkä on ollut, eli koti, joka on yleensä käsittänyt 3 huonetta ja keittiön. Ja ja täällä tuli jo tämä opettajan merkitys. Ja, eli se on ollut ja erittäin suuri. Se on ollut erittäin suuri. Se on pelastanut mut laulamiselle. Joo. Mun opettajani pelasti mut laulamiselle. Ja teki mulle tiettäväksi, mitä on laulaa 3 x 1/2 tuntia illassa tai 4 x 1/2 tuntia illassa. Mm. Et se voi olla ihan helppo. Niin, joo. Kun osaa sen tekniikan oikein. Kun tärkeintä hänen sanomassaan myös oli se, että ei ole pelkkä se, että ainakin sä opit sen tekniikan. Mm. Se tekniikka, hän opettaa sulle vaan sen sitä. Sen tekniikan avulla sä toteutat sitten ne laulut. Niin. Se tekniikka ei ole semmoinen, niin kuin hän sanoi, että kun joskus näkee tuolla, kun on hyvin teknillisiä operalaulajia jo ja kaikki. Kuinka he tuo sitä tekniikkaa ulos. Mutta ei sitä tunnetta. Mutta sieltä puuttuu, sieltä ei saa oikeastaan selvää, että mitä hän ajaa sillä laululla takia. Ei sieltä tule sitä tulkintaa. Mm. Se tekniikka on siinä päällimmäisenä. Ja se jää niin kuin toissijaiseksi. Ja sen tekniikan on aina tarkoitus vain keventää, edesauttaa sua tulkinnoissa. Mm. Tehdä sillä tekniikalla se, niin, tehdään helpoksi kaikki se, joo, mitä sä haluat ihmiselle sanoa. Että tämmöisiä juttuja. Mitäs nämä muuten on täällä e-muusikko-opiskeluvalmentajat? Ne ei varmaan kuulukaan mulle ollenkaan. Ja nämä ensimmäiset julkiset keikatkin tuli täällä esiin. No ne tuli jo esiin. Joo. Ensimmäinen ammattimaisesti, vaikka kaikki olivat päivätöissä siihen aikaan, Onni Gideonkin, niin ensimmäinen kokoonpano oli Ville Katz rummut, Herbert Katz kitara ja Onni Gideon basso. Teo Suojärvi oli piano ja hänellä oli silloin Gusse Rössi oli tenorisaksofonin klarinetti. Tämä oli niin kuin näistä, kun lähdettiin sitten oikein keikkaa tekemään Orimattolan Himmelinnästä, niin täällä on missä me Britan kanssa sitten pyörittiin ja häärittiin. Joo. Odotas, mä vaihdan nyt. Mä oon pyrinyt ohjelmiston kokoamisessa aina siihen, että tietysti nämä mun kestohitit, ne on mun selkänahassani. Joo. Niistä mä en pääse niin kauan eroon kuin mä et olen. Varmaan koskaan. Joo, ei. Ja mä oon joskus sitaateissa peruuttani sanonut, että jos mä testamentin kirjoittaisin, että jos sitten kun aika minusta jättää, niin kun mut poltetaan, niin voitaisko viereisessä krematorissa polttaa mun reponnuat. Mut tää nyt on ihan tämmönen huuli, koska tietysti kun joku sä oot 20 vuotta laulanut jotain kappaletta ja sä et näe ihan selvästi, että niin kauan kun sä jatkat, niin siellä on aina, vaikka se sukupolvikin vähän nuorenee, niin mä en tiedä mistä ne sen penkoo. Mutta kun ne on oppinut kuuntelemaan niitä vanhemmiltaan, isovanhemmiltaan ja näin, niin aina ne pölähtää sinne, joks Olavinlinna, joks Monrepol on mennyt. Laulaksä, muistaksä? Niin kuin mä teen vielä sitten vähän pilkkumiesiin, mä sanoin, että tuleeko se Monrepol? Mä sanoin, että no se tulee siinä tapauksessa, jos mä muistan sen. Kun ihmiset on ihania nyt olleet jo vuosia, että ne
silloin muistan, kun aloitettiin, niin vähän nostettiin meitä jakkaralle. Joo. Ja. Ja oikein semmoista jakkaratyyppiä, mutta mekin oltiin niin ujoja, että kun lähdettiin paussilla, tämänkin mä muistan hyvin, tätä tapahtui monena keikkana, kun ne Särven Katsi, joka oli varsinainen huulikeikko, sanoi, että jos ette osaa kävellä tuonne baariin omin avuin, vaan meidän bändin selän takana, niin olkaa siellä jäipiössä, kun ne, niitä kutsuttiin silloin orkesterin jäipiöksi yleensä taloissa, niitä takahuoneita. Ja pysykää siellä, jolle meidän oli pakko opetella niitä kanssa kävelemään, kun se aina oli se kahvibaari. Siellä ihan perässä. Ja lämmikettä piti saada, niin juotiin sitä kahvia sitten sieltä. Joo. Niin sitä piti paussilla käydä lipittämässä. Meidän oli pakko opetella välillä. Ja me kuljettiin kuin kilparatsut semmoiset, että laput silmille. Me uskallettu katsoa niin kuin sivuille. Me jollakin tavoin ujostutti ja haristi. Ja ihmisiä ilmeisesti kans, kun me tyttöjä rupesi tulemaan, niin sillä lailla, että ei kukaan oikein, ei kukaan tullut silloin puhumaan eikä tällä lailla meidän kanssa. Ja me mentiin monta kertaa bändin kanssa, niin me pidettiin bänditakistikin ja mentiin perän jälkeen kuin köyhätalon porsaapa, vaikka niitä ei ollut kuin yksi. Niin poikia rupesi sitten vähitellen tämä huvittaja häkä sitten kerran sanoa, että kuulkaas nyt likat, nyt kun teillä on laulut näin, että voitte jo mennä istua ja nauttia sinne, jos te ette osaa tuosta salin läpi kävellä kaksisteen, niin istukaa siellä jäipiössä, että tämä täytyy kyllä loppua. Sen jälkeen, kun mä aloin freelanceriksi 67 lopulla, jotenkin kun joutuu olemaan yksin, no totta kai sitten kuljettiin bändin kanssa, eikä nyt enää roikuttu takihelmoissa kiinni, ja mentiin mukana ja vähän vilkuiltiin ympärillekin, että minkäs näköistä porukkaa, no näkihän sen lavalta, minkä näköistä oli, mutta katselin vähän lähemmin sitten ihmisiä, ja tällä lailla baarissakin uskalsin johonkin pöytään katsoa, ja laitetaan väkilaista ihmistä ja muuta. Niin nyt on tullut semmoinen, kai se on, kun mäkin olen aikuistunut ja ihmiset on aikuistuneet, niin nyt on kauhean kiva, jos menen baariin tai jotain, joku voi tulla kuppissa kanssa. Saisi tulla hetkeksi juttelemaan Annikin kanssa, joida kahvissa tai semmoista, ole hyvä. Joo. Monet ihmiset juttelee siinä ja kertoilee omia asioitaankin, pieniä juttuja omasta elämästään ja tällä lailla, että on kiva ja lavalta tulla ihan reilusti kysymään, onko se biisi on mennyt ja onko tämä biisi on mennyt näistä vanhoista. Et se on kiva, on semmoista muutakin ja muuta kuin, että mä menen lavalle, mä laulan, mä hyppään auton, mä lähden pois. Että on semmoista pientä kanssakäymistä ihmisten kanssa. Ihmiset on vapautuneempia ja voidaan jäädä juttelemaan. Ja uskaltavat tulla juttelemaan. Joo, uskaltavat ja itse uskaltaa vastatakin jo, eikä joo, että kun mua odotetaan joku tekosyy, että kun mua odotetaan tuo takahuoneessa, että tilaaja on pyytänyt, että mä menen, että anteeksi nyt kauheasti, että ei olisi niinku aikaa. Joo. Että ei tarvitse tämmöistä teeskentelyä pitää, voi suhtautua yleisössä yhtä avoimesti kuin yleisö on ruvennut suhtautumaan minuun. Mm. Et siinä mielessä mä just sanoin, että mua on hirveän kivasti, siis mulla ei ole koskaan heitelty lavoille sillä lailla mitään, eikä mua potkittu päähän tuolla, eikä tiedä, niin kuin mä aina sanon, että mä en tiedä, mitä ihmiset musta selän takana puhuu. Mutta kaikki se, mitä on ollut edessä, niin se on ollut hirveän tuommoista positiivista ja myönteistä, se kanssakäyminen yleisön kanssa. Ja kivalta kuulostaa, vaikka joku yksi ja huutaa, että tuu sit taas uudestaan. Niin tuntee, että aha. Ja sit siellä muut hymyilee ja vähän vilkuttaa, kun mä sanon näkemiin ja kiitän illasta ja tällä lailla. Ja, niin se on kauhean kiva sillä lailla. Tää keikkailu on tullut ikään kuin siinäkin suhteessa kevyemmäksi ja paikat on lämpimämpiä. Niin, ei tarvitse enää palella. Ja. Niin, ja sitten siellä on jopa peilit. Mä en tiedä montako peiliä mä oon unohtanut, kun ei ole peili edes siellä takakopissa ollut. Ja yksi lamppu roikkuu. Ja minä ihminen, joka olen käyttänyt 16-vuotiaista aika vahvoja laseja, jolle tuottaa eikä vitti matkalle meikata. Niin. Ettei saa aina tuhrata. Laittaa sitten paikan päällä. Niin sitten semmoisen vanhanaikaisen saunalampun valossa, kun rupeaa suurenne tuossa peilissä itseensä yrittää laittaa kuntoon vähän meikkiä naamaan, niin nämäkin on semmoisia hupijuttuja, joita jälkeenpäin, vaikka niitä pikkasen se potuttaa ja sitä kiristää hammasta siellä, ja niin mähän ostin semmoisia kohtuullisen kokoisia peiliä, mistä näkee edes vähän yläosan kokonaisuuden sitten, kun ei niissä ollut. Niin, että näkee vähän miten vaatteetkin päälle. Niitä on jäänyt sinne.
pukukoppeihin, niin kutsuttu jäipiön seinille, kun mä oon pakannut, niin mä en olekaan muistanut panna taas sitä. Että aina joskus se tulee, mutta toisella tai kolmannella kerralla se on taas voinut jäädä jo sinne seinälle roikkumaan. Ja seuraavaksi kerraksi mä pakkaan auki kapsikehaa, mun peilinosto edes. No onneksi ne ei ole niin hirveän kalliita normaalit tämmöisiä. Mutta kuitenkin, että kaikki tämmöisiä vähän kliffoja juttuja ei ukraviakään näin jälkikäteen ajatellen, niin mä sanoisin, että tämä polvi ei tiedä mitään siitä ajasta. Se on sääli, kun ei niitä ole. Ei. Ei ole kyllä paikkoja, ei ole sitä sukupolvea, joka sen sodan jälkeen riensi tanssimaan. Ja sai soittaa jatsia, sai soittaa evergreenejä. Ja vähitellen vasta sitten itke sydämeni jälkeen, Monopon jälkeen, niin meilläkin ohjelmistot rupesi suomalaistumaan. Meidän ensimmäinen keikka oli niin, että me laulettiin suomen sanaa Britan kanssa. Kuka tullut sanomaan, että laula suomeksi? Kansa, tanssi ja Ormattila, Jymylinna oli niin täys porukkaa, kun että epäilen, että viimeistä lyötiin nyrkillä sisään, että kaikki halukkaat pääsi. Joo. Koivukulisseissa ja niitä oli ympäri. Joissain koivukulisseissa ja takaosassa sitten oli maalattu vielä vene. Järvimaisemaa ja vene. Joo. No ne oli varmaan. Nämä on siis, ne onko jälkipäin käteen, kun mä ajattelen, nämä on tottunut noihin suurlavoihin, mammutteihin ja kaikkiin. Mutta mä voin melkein taata alle viivata sen. Että siis se lämmin henkisyys, mikä kaikista näistä tansseista, joka tapauksessa, vaikka me vähän näin kateltiin aina toinen toisiamme, ikään kuin tutustuen siinä. Niin. Vuosien varrella tutustuttiin aina enemmän ja hymyllä oli herkemmin. Ja luontevammaksi tuli kaikki nämä keikkahommat ja tämmöistä. Mentiin aina samoihin paikkoihin ja aina oppi erottaa joskus jonkun kasvotkin sieltä. Ai toi oli aikaisemminkin. Niin toi on ollut edellisessä. Tämä on tuttu, tämä on ollut varmaan täällä edellisessä tansseissa. Niin sitä henkeä, mikä on semmoisissa, kun on 500-700, semmoinen talohan oli jo urheilutalo, kun mahtui 1200 ensimmäisen kerran mentiin, niin me tykättiin, että herra varjelle. Että täällä on kamalasti ihmisiä, mutta täällä ei oikeastaan ole niinku ketään. Niin. Kun se on semmoinen massa jo. Joo. Et siinä ei joo. Sitä. Ja sitä kontaktia, että vaikka sitä on melkein samassa tasossa, että katselee ihmisiä silmästä silmään, kun ne tanssii ohi. Mutta se on semmoisen massan vellomista jo. Että siinä jo menettää niinku tavallaan jotain. Joo. Semmoisessa valtavassa määrässä ihmisiä, puhumattakaan lavat, jotka tuli 2000, 2500, 3000. Joo, ei se Kajaanissa, on massa. Kajaanissa on lava, jossa on varmaan 5 metriä korkea koroke, esiintymislava. Sieltä kun sä katselet niitä hiuskuantaloita päällisin puolin, kun ne velloo siellä sun alla, niin mitä sä voit sanoa siitä keikasta? No se on keikka, kun sä meet tekemään, sä teet sen mahdollisimman hyvin. Ja ihmiset katsoo sua sinne ylös, taputtelee, koittaa hymyilee. Sinä katsot alle, sä kiittelet ja hymyilet. Ja sit sä lähet pois. Ravintolaan, kun sä meet kahville, voileivälle, siinä sä vaihdat niiden ihmisten kanssa jonkun sanan, jotka on siinä ravintolamiljeessä. Mm. Ja sit sä pakkaat itse ja lähet pois. Ei jää niinku semmoista, että mä sanon, että sen suhteen mä sanon, että en mä haluaisi menettää sitä aikaa, minkä me ollaan koettu, me iäkkäämät artistit tuolla keikkapaikoilla niin ympäri Suomea. Nämä paikat, pienet talot, pienet lavat. Lavat ei ollut kaikki katettuja edes. Mm. Onneksi tuli järjestäjille sit mahdollisuus ottaa tämä sadevakuutus. Niin, tarvittiin. Hyvä, kun oli orkesterikorokkeen päällä katto ja muuta, että instrumentit, mutta kun yleisö monta kertaa, monet lavat, ne oli avolavoja. Niin. Jälkikäteen niihin sitten laitettiin pilareita ja laitettiin edes semmoinen katto. Jaa. Mutta sitten se lavan reuna oli semmoinen puoli ja se oli muuten aukea ja niitä ruvettiin sitten täyttää ikkunoilla. Joo. Semmoinenhan oli jo hieno lava, missä oli ikkunat ja niin oli laitettu kattaus, ettei kastunut ainakaan. Et sateen sattuessa niin pääsi sisään. No kerropas nyt tätä sit semmosesta, silloin kun sä aloittelit, niin muistatko sä yhtään millaisia palkkioita, keikkapalkkioita maksit? Joo. Me saatiin Britan kanssa tasan 3000 markkaa per keikka.
per keikka. Sen aikaista rahaa. Joo. Jolla hommettiin puhelimet, levysoittimet aina ja ostettiin sen aikaisia hirveitä jäykkiä niin Leninkin kankaita ja piti olla vähän joka keikalla. Että kaikki meni niin ikään kuin siinä alussa kaikki. Eihän se loppujen lopuksi ei ollut mikään iso raha. Mutta sitten kun Britta meni oli Hämeelle ja minä jäin Onni Gideonille, kun hän katsoi taloudellisestikin, se on niin kuin kannattavampaa. Niin sitten meidän palkkiot nousi, että me saatiin 5000 markkaa illassa, kumpikin omassa bändissä. Joo. Ja. Huippuja oli jo freelancer. Sitten Tiensuun bändissä, niin me oltiin me tytöt, vaikka meillä oli niin kova nimi silloin. Mm. Ja bändejä ruvettiin myymään jo sitä bändiä meidän nimellä. Niin meillä oli rivimiesten palkka. Mm. Mulla oli Ekillä rivimiehen palkka. Ja mun rapoimmin kuin Dork. Mm. Se oli jotain uskomatonta se keikkamäärä. No tietysti siunantuu rahaa, mutta täytyyhän mun antaa kotia ja elää ja niin pieni palkka sitten, kuukausipalkka oli sitten Skandiamusiikista. Joo. Mutta kaikki se tykötarve ja materiaali, mitä silloin tarvittiin, että päästiin alkuun ja saatiin puhustoa ja kaikkea muuta. Niin, no ne kaikki nieli ihan parit kolmet keikkarahat sillä lailla ja puhelinosakkeet oli kalliit, mitä me joudun ostaa. Levysoitin radioyhdistelmä, mä joudun ostamaan, radio oli ollut vaan ostamaan levyjä, ja kun me saatiin aina levyjä, piti niitä kuunnella sitä kappaletta sieltä. Ettei Teukan tarvinnut istua Skandiamusiikissa ja treenauttaa meitä sieltä toimistoaikana. Niin me saatiin se levy, me saatiin se melodia opetella siitä. Sen jälkeen sitten otettiin meidän omista sävelajista selvää, mitkä ne oli, kun osattiin suurin surmin se kappale, se melodia siihen. Ja sitten kotimainen teksti saatiin, jos oli käännösteksti, tai sitten jos oli ihan puhtaasti kotimainen teksti, niin mukaan tietysti, että yritettiin siihen melodia istuttaa sitä. Niin tämä, että tämmöiset palkkiot, ja mä muistan kuinka hirveän iso oli palkkio jo Turussa, kun mulle jäi käteen 250 markkaa, mä sain lentomatkat, kun mä freelancerina menin. Mm. Ossi Runnen bändiin vierailemaan, siellä oli Olavi Virtalaulu silloin heillä myöskin. Joo. Niin se oli ihan huikea, musta lentoliput ja mulle jäi käteen 250 markkaa. Mm. Ja mun mieheni orkesterissa oli sitten saatu orkesteripalkkoja nostettua niin, että saatiin käteen 80 markkaa per keikka. Ja kerkisikö se siinä 10 vuodessa nousta jonnekin 100. Et puhukaa nyt vaan, kun bändi lähtee 100 000 markkaa ja ottakaa siitä nyt managerin ensin repimät pinnalta pois, kun otsikoissa lukee. Jaa. Se ja se, 100 000 siitä ja 100 000 tästä. Siitä menee ensin myyntipalkkiot pois. Mm-hmm. Sen jälkeen siinä jaetaan bändille matkakustannukset, orkesterimiehet. Sitten tulee solisti, se ja viimeisenä mitä jää. Mm-hmm. Eikä se varmasti ole se 100 000 markkaa käteen. Mä oon melkein varma. Hmm, ei. Niin. Tästä on nyt ollut kerran ja mä oon lukenut, sattunut lukea lehdestä, kun mä en osta koskaan Ilta-Sanomia ja muuta, mutta niin kutsuttu varalapseni Mika Saarinen ja ystävättäreni poika, joka asuu nyt luona, niin kun hän sai täällä työpaikan eikä kotipaikkakunnaltaan Loimalta, niin, niin hän kerran toi Ilta-lehden ja sanoi, että tässä nämä 100 000 palkkiot sitten on. Kun siinä oli justiin tehty vähän sitä rätinkiä. Joo. Että miten se ikään kuin jakaantuu, kun tietysti ihmiset siunaa vähän, että käy siellä yhden illan laulamassa ja sitten se saattaa olla. Ja sitten näin Juhannes kertoi, että tämmöiset, että tehdään 3 paikkaa ja mennään helikopterilla. Niin, maksaa sekin. Halleluja. Mä en ole kateellinen, tehköön vaan. Mulle riittää vähempikin, koska mä oon tarpeeksi ajoissa kuullut sellaisen viisaan sanonnan, kun että käärin liinoissa ei ole taskuja. Mm. Niin minne piruun mä tarvitsen niin kauheesti rahaa maallista ympärilleni. Mulle riittää, kun mulla on lämmin omiin tarkoituksiin rakennettu koti. Mun lähiystäväpiirini, lapseni, ne saa olla terveitä. Ja mä itse kohtuullisessa kunnossa.
koska se terveys on mulle niin tärkeä, koska mä esimerkiksi syöpäsairauteen olen menettänyt erittäin monta lähisukulaistani ja nuorina ihmisinä. Mm. Tänä päivänä heitä sanotaan nuoriksi. 52 vuotta. Joo. 3 vuoden sisällä isäni, veli, isä, isäni, veli, etäti. Joo. Koko veljeskunta. Niin terveys on niin hirvittävän tärkeä. Mä arvostan, se on niitä ykkösasioita, jolla ihminen, terveyden varassa ihminen toimii täällä. Niin kaikki tämmöiset asiat on vuosikymmeniä mulle merkannut aina. Totta kai aina kun mä saan rahaa ja mä saan jotain kivaa ja mä oon haaveillut jostain, mä saan, no nyt mä ostan sen. Mä ostan sen. Mutta sen ei tarvitse olla mitään suurta. Ei, sitä voi iloita. Mutta on opetettu jo kotona, kun mä en ole syntynyt kultalusikka suussa. Niin kotona mä oon saanut tämmöiset viisaudet. Kun sä et kuvia palvo, etkä rahaa kumarra, vaan elät ihmisenä ihmisten joukossa. Mm. Sun pitäisi pärjätä. Ja Karjalasta päin tulee semmoinen viisaus, että lasivettä ja ystävällinen sana, ne ei maksa mitään. Mm. Joo. Et kun ihmiset ottais huomioon tämmöisiä ihan vanhoja, kivoja viisauksia elämänsä mukaan, niin mä luulen, että niillä olisi niin kuin paljon helpompi hengittää. Ja ne todella oppis pienistä asioistakin. Siitä otetaan kaikki ilo irti ja siitä nautitaan. Mm. Että kyllä mulle on kaikki pienet asiat, että jos jotain suurempaa räväkämpää, jos mä saisin 8 miljoonaa, niin mä istuisin varmaan viikon samassa paikassa aivan jähmettyneen. Mulle riittää kyllä vähempikin, aivan niin kuin mä sanoin, että kun käärilin on se tasku, en mä saa mitään mukaan. Ei. Kaikki mitä mä oon rakentanut, niin se jää mun pojalleni mun jälkeen. Mm. Ja se ei oo vähän, sillä mä oon saanut kotooni työläisperheestä hyvin vähän. Mm. Mä oon rakentanut elämäni työlläni ja avioliiton kautta, lasteni kautta. Mm. Niin kokonaan itse sillä lailla, että mä viihdyn siinä elämässä. Teen työtä, joka oli erittäin kiva, hauska harrastus. Ja josta on tullut mulle ihan hirvittävän miellyttävä työ. Mm. Viihdyn tässä työssä. Mä joka kerta, kun mä saan nukkua 8 tuntia, 2-3 keikkaa ja valvotun keikkaa jälkeen, niin hän rasitukset tunnu mitään. Mulla on vaan päällimmäisenä se, jos ne keikat meni siellä. Juhreko oli kiva. 3 päivää, 3 iltaa meni kivasti ja oli hyvä bändi. Joo. Bändi on tänä päivänä tietysti mulle freelancerina ollut jo monta vuotta. Se on mulle tärkeä. Mm. Jonka mä yritän ilmoittaa kaikille järjestäjille, kun ne tilaa. Mä sanoin, että mä haluan orkesterin, jossa on nuotilukutaitoinen urkuri tai harmoni, tai haitarisoittaja. Joo. Tai urkuristi. Sillä nyt mä olen jo 50 vuotta laulanut. Mm. Ja vanha rouva ei enää oikein suostu harjoittelemaan, kun mä oon harjoitellut 50 vuotta. Mm. Että tästä maasta löytyy, mä tiedän, joka ilman suunnalta löytyy bändi, kun tää tilaus tulee ne ajoissa, jonka te voitte varata sinne. Jos he haluavat tarkistaa jotain mun biisejä, niin mulla on aina semmoinen mappi, jonka mä voin lähettää, kun mä saan sen sieltä tilaisuudesta takaisin. Joo. Mä voin lähettää ennakkoon, että he voi kontrolloida. Mutta sitten kun mä menen lavalle, sit sen homman pitää toimia. Kun mä käännän lehteeni ja lyön tempon, niin sit se lähtee. Ja. Se on viihtyisen illan tai. Mm. Ei se, että mä seison orkesterin kanssa lavalla pureksin kynsieni ja me mietitään, löydämmekö vielä yhden yhteisen sävelen, joka me saatais jotenkin potkittua läpi. Että tämmösiä ajatuksia tässä ammatissa tulee. Kierrät se vielä paljon siis ihan Helsingin ulkopuolellakin keikoilla. Joo, kyllä mä teen. Mä olin nytkin just pohjoisissa ja nyt on kumma. Mä oon tehnyt aika paljon etelän päässä sillä lailla. Ei mulla mitään ruuhkaa keikoissa tällä hetkellä. Mutta niitä tulee vaan, ihme kyllä, niitä tulee vaan tasaisin väliajana. Nyt sinne on mahtunut jopa syntymäpäiviä, hääkeikkoja ja kaikkea tämmöistä. Kivaa sinne väliin värittämään tätä normaalia. Joo, ettei ihan ravintolakeikkaa, muuta keikkaa. Nyt on lavakeikat ollut mun kohdalla, niin ihan pysähdyksissä, ei kun laivakeikat, mutta mä tein yhteen aikaan laivakeikkoja aika paljon. Joo. Ja
niin ne, nyt jostain syystä, mä en ymmärrä, kun tämmöisiä paikkakuntia kuin Oulun horisontissa siellä, Yli Kiiminkeä ja Nivala ja Kiteetä, joka on sanonut täysin pois tolalta, niin hyvänen aika sentään, että herranjestas. Tämähän on aivan uskomatonta. Mm. Mä nauroin, kun mulla oli Yli Kiimingissä aivan mahtava trio. Nuori haitaristi, kun mä kääntelin lehtiä. Mulle sanottiin, että ei tarvitse lähettää nuotti. Mä vähän sitten aina oon. No joo, joo. No me koemme sen siellä paikalla. Se poika katseli sitä nuottivihkoa ja sanoi, että miksi hän näyttää tämmöisessä järjestyksessä. Mä sanoin, että suurimman osa, mutta kyllä mä sieltä häntä päästä pikkasen poikkeen tyylistä. Et mä oon koittanut laittaa sillä lailla, että tulee jokaiselle, niin kuin mun piti sanoa tuo välissä, että mä oon aina harrastanut ohjelmistoni kanssa sitä, että jokaiselle jotakin. Mm. Ja mä syötän jopa näitä amerikkalaisia evergreenejä sinne, ja Vaidirvaa, Resimies, Hosseini ja muuta. Mä ujutan niitä sinne väliin. Ei ne ole tykännyt huonoa siitä. Ne antaa vähän väriä sille ohjelmistolle, koska mä oon tottunut niihin, kun me saatiin alussa, niin me ollaan näitä evergreen-ihmisiä Briitan kanssa, henkeen ja vereen. Niin tää poika oli niin erinomainen. Sitten hän kysyi mun puhelinnumero, mä sanoin, että anna säkin mulle sun puhelinnumero, jos joskus sattuu jotain. Ja Nivala ei ollut varma bändistänsä vielä. Ja mä sanoin, että mä sit soitan. Sit soitinkin ja sanoin, että Nivala on sinne hoitanut bändin. Pitäis kuulemma toimia. Ja hän soitti mulle ja sanoi mulle, että kuule, tuolla on Kiteellä semmoinen pienempi paikka, mutta ne haluaisi pari kertaa vuodessa sinne. Ne oli itse kehuneet sinne, kun ne oli kai kysyneet solistia aikuistansseihin. Mitä haitaristi, joka hoitaa sen bändin asioita, niin oli ilmeisesti. Ne sanoi, että totta kai vanha ruova tähti sieltä. Mukahan homma hoitoi, että hän voi kysyä, että onko se hirveän kallis. Nämä on tuommoiset pienet lavat tietysti. Sekin on yksi sellainen asia, että tietysti aina sen yhteisön mukaan mitoitetaan sitten hintojakin. Kun sanotaan, että sieltä missä sitä on, niin sieltä sitten vähän reilummin. Ja siellä missä joku haluaa, että siellä vieraillaan, niin ei voi kieltäytyä sen takia, että ei saa sieltä 10 000 markkaa. Mä en voi koskaan tehdä sitä. Jos siellä on kuulijakuntaa, niin sen täytyy saada kuunnella mua pikkasen halvemmallakin. Mä käyn sen. Niin tää on yksi viisaus kanssa. Äitini sanoi, että on 10 penniä. Se oli vanhana ja rajaa tuossa kadulla nosta ylös. Mä sanoin, että mä rupean 10 pennin takia kumartuu. Hän sanoi, nostat ylös. Hän sanoi sulle, että marjakin on poimittava maasta. Mm. Ja mun piti nostaa se siitä kadulta ylös, kun näiden aikuisten viisauksia voi nuorena oikein suhtautua muuta kuin vakavasti. Niin mulla on ollut niinku keikkatouhuissa kans vähän se, Maria on poimittaa. Nää viisaudet tuo tullessaan viisautta sun toimintaan, sen niin kun huomaat. Kyllä. Maria on poimittava maasta ja sä et voi kieltää ihmisiltä kuuntelemasta sua, jos he haluavat sut sinne kuunneltavaksi. Mm. Sen takia, että se ei maksa 10 000 tai 50 000. Sä teet sen paikan, minne mahtuu 150 ihmistä lavalle. Teet sen halvemmalla. Sä teet sen halvemmalla. Joo, täytyyhän nyt on mahtavaa. Koska ne haluaa, niin sä et voi kieltää niitä niin kauan kuin sua kerran laulattaa. Mene laulamaan ihmisille sinne. Ja jos ne sen jälkeen vielä sanoo, että ilta oli kiva. Niin. Mikäs sen se on toinen puoli sitä palkkiota. Niin. Aivan näin. Kyllä. Et tätä justiin, että nyt sitten Kitteellekin mennään 150 ihmisen. Ei ole mitään häkkää. Se on kesäaika. Joo. Mikä täällä on kesäaikana matkustella Suomessa? Valoisena ääni. Mukavaa. Niin. Vaikka tekee pidempää matkaa. Niitä on tehty joulukiertojakin tuolla Lapissa. Niin. Juukra painettu 12-14 päivää ja ajattelut Tapanin päivänä jo tehty loppia sen jälkeen. Kierretty niitä paikkoja pimeässä, etkä ole nähnyt mitään muuta kuin 5 metrin kinoksia siellä Lapin teillä, kun sä menet, kun on aurattu sinne, niin et sä tiedä maisemista yhtään mitään. Pimeällä teet keikat, pimeällä kaadut nukkumaan, pimeällä sä nouset ylös siellä hotellihuoneessa ja pimeällä sä lähdet seuraavaan keikkapaikkaan. Et mun täytyy sanoa, kun mä ensimmäisen semmoisen Lapin, oli vähän oudompia paikkoja, joita ei ollut kesäkiertoessa, niin ensimmäisen tämmöisen
niin kutsuttu uuden vuoden kiertojen tein siellä. Mulla ei ole mitään kuvaa siitä. Niin mähän tein Reino Helisman kanssa ensimmäiset keikkani pohjoisessa Lapissa. Mulla ei ollut Lapista mitään kuvaa, kun mä tulin pois sieltä. Hän varas mut. Skandia musiikille soitti, että hänen kiertojen menee vähän huonosti ja Monrepoli silloin levitetty. Ja se myi niin hirveästi. Ja hän kysyi, jos hän saa lainata mua. Ja silloin mä olin hänen kanssa 12 vai 13 päivää. Ja Olavinlinna oli juuri levitetty ja mä sain nuotin mukaan ja mä lauloin sitä siellä. Ja me kierrettiin niitä paikkoja, pellot ja kolarit ja sodankylät ja kaikki nämä tämmöiset. Ja se oli todella pimeätä. Se oli niin pimeätä. Ja hänellä oli semmoinen faneri hifa. Ja sit siellä laulaa semmoinen kuplettimestari. Oliko se Kaartinen? Pentti Kaartinen. Ja silloin Fatserilla aloittanut tyttö kuin Seija Eskola. Ja Virtanen oli haitarissa. Repe komppasi itseensä kitaran. Ja Virtanen säästi myös. Se oli ihan kiva kiertue. Ja elämys sinänsä, joskaan mulle ei jäänyt mitään muuta kuin lunta Lapista mieleen. Ja ne paikat, jotka oli niin täys. Me oltiin Sodankylässä, niin sinne tultiin sieltä Ivalosta ja sieltä autoilla. Niin täysillä lasteilla, että miten ne autot kesti. Se oli aivan uskomatonta. Ja ne paikat oli just näitä taloja. Lapset istu lattialla tässä edessä ja aikuiset saa istua penkelle, ne seisoi siellä. Ja. Mut sit me tehtiin, me aloitettiin 57 mun mieheni yhtye ja triolla, jossa soitti Elias Velitsko rumuissa ja Kauko Viitamäki haitari ja mun mies bassossa. Ja lauloi tämmönen Singson Sistersista Leila Sjöström, joka oli Punaisen myllyn balettitanssijoita. Niin hänet otettiin siihen mukaan. Ja hehän levittivät Singson Sistersenä niin tonne Skandiamusiikille Kaspari Epet. Ja hän oli reipas ja hyvin semmoinen eläväinen ja osasi liikkua lavalla. Ja hänelle semmoista kappaleitakin valittiin, sitten vanhan hyvän ajan rakkautta ja kaikkea tämmöistä. Hän pisti Lapin jätkäpoikien päät ihan pyörryksissä siellä lavalla. Dekolteessa ja korkeakorko, siis 10-senttisissä koroissa heittelemällä kuivakukkia sinne pojille. No, aivan ällistyneitä sen Leilan hommista, hirveän hauskainen tyttö. Me otettiin tälle 3 viikkoa, Repe myi paikat, me tehtiin musiikkiohjelma, sitten hän tuli kuuntelemaan, minkälainen on tehty. Sitten kerättiin potpuri, jenkkoja, valseja, tangoja ja foxtrotteja kotimaisia. Leila laulu yhden säkeistön, Repe riimitteli, lauloi omansa, riimitteli. Ja minä menin. Tämmöisiä potpureita. Repe riimitteli ne kaikki hauskaisesti. Ja todella, emme siltäkään kiertueelta sitten kauheasti. Kyllä me jostain Sysmän korkeudelta me lähdettiin sitten. Ja Elias Veliskolla oli koeajossa 8 hengen Chrysleri sitten näiltä joiltain kilpaajajilta. Täältä se joku perhe, mikä täällä ne harrasti niitä. Pojat ja isät ja kaikki, niin heiltä oli koeajossa sitten Chrysler 8 hengen. Ja me ihmeteltiin, kun se yksi taksikuski sanoi, että se pistää siihen Eliakselle ja meidän autoon niin 38 ihmistä. Me tykättiin, että meilläkin oli vähän ahdosta siellä välillä, kun se toi sinne omalla autolla se yhteen tanssipaikkaan jonnekin Sodankylään ja muuta, niin se oli niin täys, että viimeinen istukai jalat sen taksikuskin hartioon. Se oli se, joka jäi ensimmäisessä pois. Kaadettiin sieltä ulos. Sanoi, että täällä ei jätetä tielle. Eikä se jätettykään. 2 kertaa jouduttiin aurausmerkinnän takia niin ojaan. Ja se oli ensimmäinen auto pysähtyi siihen. Toinen auto pysähtyi siihen. Toisella kerralla yritettiin ohittaa tukkikuorma. Jouduttiin taas pikkasen sinne ja se imasi sinne. Ei kestänyt kuin 3 minuuttia. Se tukkikuorma perutti. Se oli katsonut siitä, että auto lähtee ohi. Ja sit kun ei meitä kuulunut, niin se peruutti sinne. Me oltiin siellä, meillä oli vaijeri, niin se veti vielä kauniisti ylös. Lapissa ei jätetä tielle. Siellähän kuolee tielle talvella. Mut ne oli kans semmoista, Repe oli hauskanen työtoveri Jukra. Et kyllä se oli kiva kertoa. Semmoinen mainos, mitä täytyisi tuoda teidän arkistoon kanssa.
Mulla on näitä tämmöisiä joitakin. Nää on ihan hyviä. Et mä voin teille tuoda niitä. Ne ei oo missään muualla mitään merkitystä. Et mulla on siinä muistaakseni Onni Kiideon, niin sit mulla on mainos siitä Repenkiertueen ajoilta. Ja me ollaan kaikki koko porukka. Ja sitten on Lahden Teivalan lavalta Onni Kiideonin mainos, missä on irralliset kuvat näistä pojista. Ja sitten alla lukee, että sotilaat niin ja niin paljon ja aikuiset 150 markkaa lippu. Ne on aika hauskasia. Ei kaikkia mainoksia sillä ole ottanut. Sitten on mun 20-vuotias juhlakiertueelta, kun on otettu suuren diivan kuvaa sitten jakkaralla, bassojakkaralla oikein. Vähän turkista hiasuussa ja muuta. No niinhän ne on historiaa siihen niiltä vuosilta, että et jokaista mä olekaan, mutta onneksi mä nyt oon osannut ottaa talteen jonkun niistä mainoksista, muutenhan mullakaan ei olisi niitä. Että niitä jossain haastattelujutussa niin joku käytti tuommoisessa pidemmässä haastattelujutussa lehdestä takavuosina. Penko niitä mun leikekirjoina on täysin sekaisin, että kun ne on niin inhoittavia, ne repii kuvia irti ja kaikki muuta sieltä. Ja sitten ne jättää ne vaan sinne. Joo. Että tämmösiä. No sanoppas nyt vielä sit, kun sä oot kiertänyt tätä Suomea näin ympärissä. Oot sä esiintynyt missään Suomen ulkopuolella? Ruotsin keikkoja tehnyt, Legio on kerran ollut Tanskassa. Yleisradion lähettämänä Tivolin konserttisalissa. Siellä laulettiin niitä sota-ajan iskelmiä. Mut lähetettiin sinne ja siellä oli silloin toi Nora Brockstedt ja Lars Lendahl Ruotsista. Nora Brockstedt tuolta. Sitten mä en muista sen pojan nimen, mulla on sieltä aviisi. Ja muutama vuosi myöhemmin se urjesteli. Se on hyvin tunnettu ja suosittu Tanskassa, semmoinen aika kookas poika, joka lauloi siellä tanskalaisten osuus. Ja hän oli ajanut autokolarin ja menehtyi siihen. Hänen nimeen mä en muista. Mut siellä oli hyvin, hyvin ihana kapellimestari. Mutta hänenkään nimeä mä en muista. Mutta jos on tärkeää, sä haluat, niin soita. Mä katson siitä aviisista vaatekaappin reunasta. Samantyyppinen kuin Kocinski. Aivan ihana. Se Tanskan radiovihdeorkesterin kapellimestari. Aivan ihana. Siellä oli semmoisia nimiä, että muistan, kun mä istun Kei Itströmin kanssa ja katsomassa. Ja kuuntelun puolella oli Harald Sundberg. Kristus sanoi, no mene nyt harjoittelemaan. Mä sanoin, että noin ne nyt harjoitella ensin. No sitten loppujen lopuksi kaikki muut oli harjoitellut ja kuorokin oli harjoitellut. Ja sitten tämä kapellimestari kääntyi sinne katsomaan päin, kun me istuttiin siellä jossain 10 penkin. Kysyi sitten sieltä, että eikö meillä pitänyt olla Suomesta kedusta? Sitten oli jo pakko mennä sinne. Tämä nuorena, totta kai sitä arka. Mä tiesin ja tunsin nämä nimet jo tasan tarkkaan tuolta Ruotsista, Lars Lönndahlit ja Nora Brockstedt, joka oli myöskin Euroviisussa ja kaikissa tämmöisiä ammatti-ihmisiä, mua vanhempia ja vuosikausia jo kerineet tiedä omissa maissaan nimeä ja karjääriä Jukra Viäköinen. Silmin pyöreen kattelee sieltä Jukra. Ne oli kivoja ihmisiä, kaikki ne tuli esittelemään itseänsä, paitsi tämä tanskalais. Joo. Siinäkin oli tämmöinen. Piti olla pieni mutka matkassa. Joo. Että. Mutta ei siinä mitään. No sitten toinen juttu, mitä mä halusin vielä kysyä. Ja nyt mä menen Lontooseen. Nyt sä menet Lontooseen esitetään? Joo. Tosi englantilaisille vaan suomalaisille. Joo. Mutta siellä on suomalaisyhteisö, joka aikoo kokeilla. Ne on löytäneet kuulemma Lontoon ulkopuolelta ladon. Joo. Latotanssit järjestää. Ja ne haluaa järjestää juhannusaattona siellä nostalgiset latotanssit. Ja mä tunnen tähän järjestelykomiteaan kuuluvan rouvan toimittajasiskon täältä Suomen päästä. Ja on tuommoista hyväntekeväisyyshomman siellä. Ja hän siskonsa oli soittanut ja sanoi, että nyt he meinaa tämmöistä. Ja merimies kirkko osallistuu näihin matkahotellikustannuksiin. Antaa heille avustusta, on jo puhuttu. Että se pitäisi olla selvä. Ja he ei halua niin tämän päivän sieltä Suomesta, eikä niillä kaikilla ole tietysti tietokaa kaikesta suomalaisesta, kun täällähän tulee
siis pilvinpimeen artisteja, syntyi joka päivä, syntyi 1-11. Niin tuota, kun he haluaa semmoista, nostaankin se, että 50-60-luvun tanssit. Joo. Niin tää oli sit vastannut tää Maija Ankkuri, että miksi ette ota tätä Monrepoalla velillä kuningaskobra linjalta olevaa Annikki Tähteen? Herranjesta, saataisko mehän nyt? Sanotaanko, kun soittaa, niin hän lähtee sulle faksin sinne sinne. Soitti mulle ja mähän, onneksi mä istuin. Mä sanoin, voisiko tää olla mahdollista? Mä oon kerran käynyt Lontoossakin talvikautena pimeällä, lähtenyt 7 jälkeen junalla toiselle päähän Lontoon ja tutustunut laveen. Tää oli Sibelius Akatemian mukana, kun mä pääsin valmistumaan, kun mulla on hyvä ystävä, lehtori Inkeri Simola Iisakson siellä, joka on nyt tekee vain tuntitöitä enää eläkkeelle jäätyä, niin parina päivänä. Niin hänen kauttaan, kun mä heidän pippaloissa ollut ja vähän lauleskellut, niin mä pääsin ikään kuin siivellä semmoisella vähän huokeammalla matkalla sinne. Ja sain tutustua semmoisiin asioihin, mihin normaali turisti ei päätään pistä. Laavan instituutiot ja nämä musiikkiakatemiat ja kaikki. Mutta ne oli semmoisia koko päivän hommia, kun siellä oli eri osastoja ja siellä tutustuttiin paikkoihin. Niin se oli pimeitä, kun lähdettiin, mä olisiko ensimmäinen viikko, ja pimeitä, kun tultiin illalla kauhean kiire jonnekin konserttiin tai teatteriin. Siitähän täytyy ottaa tietysti kaikki irti. Joo. Ja muutaman tunnin, että kyllä mä sitten 3 vuorokautta melkein, niin täällä sanoin, että 10 tuntia yössä nukuin, kun sieltä tuli ne yöunet, oli niin vähäiset. Ja sattui vähän ikävästi, vaikka siellä kirsikkapuut kukkia, siellä niin kutsutun lomakotitaloalueella, missä me asuttiin, niin siellä oli jo narsissia ja tulppaania ja kaikki, mutta sattui kylmä se viikko. Joo. Se oli todella kylmä, ihan niin kuin meillä nyt vielä huhtikuussa, just tämmöisiä ikäviä. 2-3 astetta lämmintä ja vähän pilvistä ja näin. Ja sekin oli vähän huopa, kun kirsikapukki joka puolella puhalsina. Viima puhalsi nahkaa meitä. Mut se siitä, niin sinne mennään nyt pitämään sitten juhannustanssit. Että on sekin nyt sitten, mä sanon, elämys varmasti. Kyllä. Yks semmonen... Miten nämä muusikot aina mahtaa sanoa? Niillä on hyvä fraasi noista, kun se liittyy keikkojen rautaiseen ketjuun. Onko se nyt sitten rumpalin sanoma, kun mä tykkään, että se sanoo, että peltinen keikka liittyy taas keikkojen rautaiseen ketjuun. Jotain tähän tapaan kuitenkin, joo. Että näin. Niin mitä sä sitten vielä kysyit? Niin, että Ruotsi on semmoinen paikka, missä mä yhteen aikaan kolusin aika paljon näissä. Mutta siellä on vähentynyt niitä seuroja valtavasti. Joo. Se polvi kun nuortuu siellä ja se ruotsalaistuu, niin ei ne järjestä enää sillä lailla. Niin. Se on ihan muutamissa suuremmissa paikkakunnilla, kun ei Göteborgissakaan enää kuulemma tapahdu mitään. Aha. Ja se oli yksi sellainen paikka, missä oli parikin suomalaisseuraa, jos se järjestettiin. Siellä oli tanssilava näillä parkkeneilla oikein kiva ja sitten vielä tuota ravintola. Joo. Mitä ne yritti, mutta sitä ravintolaa ne ei sitten saaneet kyllä sitten. Sitä on yrittänyt moni, mutta mä en tiedä, onko sama ravintola, että siellä me en ole käynyt herran aikaa. Mutta Tukholmat, Köpingit, Gävlet, kaikki nämä tämmöiset paikat, niin Eskilstuna, Södertälje, niissä on kyllä tullut kierrettyä. Nyt on ollut joku 3 vuotta väliin, kun mä oon ollut siellä. Joo. Että kyllähän näitä. Kaiken näköistä. Ja siellä on yhtä pitkät matkat melkein keikolle aina kuin niin, täälläkin. Joo. Aika oopa ajatella, että sinne pääsee helposti, mutta sitten vasta alkaa niin se keikkamatka, kun sinne menee, jos ruvetaan menee Göteborgiin ja mennään Jöpingiin ja Uppsalan taakse ja joka puolelle tonne. Sinne mennään länteenpäin ja mennään pohjoiseen etelään. Niin ne, se on aika hupasaa. Siellä tulee hyvin herkästi semmoinen 200-250-300 kilometriä, niin Göteborgiin nyt tietysti tulee matkaa vielä. Sinnehän oli vanhaa tietenkin pitkin, taisi olla päälle 500 kilometriä. Niin aika heittoja juhlia. Ja buroosi siitä vielä sitten eteenpäin vähän se ja tämmöisiä. Mutta kivoja keikkoja. Kansa siellä on niin mukana asiassa kanssa, totta kai. Sanonpas nyt tähän sitten ihan vielä loppuun, että mitä mieltä sä oot suomalaisen musiikin, iskelmämusiikin, jatsmusiikin, yleensä musiikin tulevaisuudesta? Jaa. Ois pitänyt enemmän seurustella muusikoiden kanssa. Se oli hullu nyt, kun mulla on aikaa ja
tällä lailla, niin se aika hopa sanoa, mutta mä istun aika paljon. Mä käyn kuuntelemassa Monika Krupit ja mä käyn kuuntelemassa Karita Mattilat ja sitten mä käyn oopperassa ja sitten mä käyn Savonlinnan teatterijuhlilla, kun en mä ole enää umpikuukautta. Ja tuota näin, niin, ja teatterissa. Ne on niitä, jotka on aina mua kiinnostanut ja ne kiinnostaa mua jopa senkin takia, että mä en halua pelkästään kuunnella oman sektorini artistia. Mm. Mä oon aina halunnut, aina kun mulla on tullut tilaisuus tai aikaa, niin mä oon valmis lukkarisotaan tonne, meneen oopperaan ja konserteihin, muiden artistien konserteihin, siis näitä niin kutsuttu konserttimusiikin ja teatteri katsomaan. Mä haluan imeä vaikutteita toisen ammattialan ihmisistä, jotka kuitenkin tekee viihdettä. Mutta ne on niin erilaisella sektorilla sillä lailla, että aina sieltä saa itsellensä elämyksiä ja tämmöistä. Ja mä viihdyn. Mm. Mä tykkään, valikoin tietysti ohjelmista, mutta viihden ja haluan mennä. Mun on hirveän vaikea sanoa, mä en ole esimerkiksi Umon konsertissa ollut varmaan 3-4 vuotta kuuntelemassa. Että kyllä tähän täytyy ammattimuusikoiden, jotka harrastaa, soittaa tätä musiikkia, eikä pelkästään harrastaa. Mm. No onhan sillä harrastajiakin paljon tietysti ja opiskelijoitakin, teilläkin täällä koulutetaan, mutta niin kuin Sivikseskin nykyisin. Mun on vaikea sanoa, mutta mä toivon, ettei kuole pois ainakaan jatsi eikä rhythm and blues. Mm. Musta popista mä en tiedä. Mutta jats ja amerikkalainen evergreen musiikki, mistä hyvin herkästi tehdään jatsi ja svengaavaa ja jatsahtavaa. Kyllä. Niin mä toivon, että tää tyylisuunta täältä ja sitten tämmönen todellinen rhythm and blues. Mm. Ray Charles-pohjainen, että se ei kuole pois tästä maasta. Et sillä riittää harrastajia ja sillä riittää soittajia. Mm. Ne on niinku mun sydäntä sillä lailla lähellä. Mä jaksan kuunnella. Joo, niitä mä jaksan. Et mua aivan, siis kun ei nyt ole sitten, kun Espoon ja sitten Pori Jats, siellä kun käytiin niin paljon kiertoita, niin mä en vielä Pori Jatsiessa kertaa. Mm. Ja sitten sinne ei joka kesä tule, että yksi, joka olisi tietysti ollut, jonka leviäkin mun kaapista löytyy ja jota mä ihailen valkoisena laulajana, jatsalaulajana, Anita O'Day. Mm. Mä en sinäkään kesänä sinne päässyt häntä kuuntelemaan, jonka mä olisin halunnut kuulla. Mutta sekin on mennyt niin paljon semmoiseksi kaikenlaiseksi musiikiksi niin siellä päässä, että ja siellä on pieni sektori semmoinen, kun mä oon niin kategorioitunut tässä jazz-musiikissa, niin mä en instrumentalisteja, joilla on huilusuussa ja sit niillä roikuu klarinettia ja tenorisaksofonia ja vaikka mitä kaulassa ja sit tulee piipapap. Ne on musta hälyääniä, mä en oo koskaan oikein oppinut. Mun moderni jazzin kuuntelu loppui oikeastaan Modern Jazz Quartet. Quartetiin ja sitten Cannonball Adderleyin ja näihin kavereihin. Mun moderni jatsin kuuntelu on niin kuin niissä. Se on vähän pysähtynyt siihen, että kun mä kuulen oikein tämmöstä, niin mä aina sanon, että jos jossain teatterissa hyvää taustamusiikkia tai hälyääniä jonnekin. Just tämmöisiin taustoihin, kun tehdään jotain muita projekteja, niin sinne taustaan. Kun mä en ymmärrä semmoista piipipapupa. Musta siinä pitää se poljento olla svengaava ja siellä täytyy joku teemanpätkä kulkea, vaikka improvisoidaankin. Joo. Niin siellä täytyy selkeästi löytyä sitten kuitenkin sitä teemaakin vielä ennen kuin se sitten soitetaan taas uudestaan. Niin se täytyy ikään kuin maata musiikillisesti sen teeman päällä. Et en mä tosta popista mitä osaa sanoa, sen vähän mitä mä kuuntelen radiota, niin mä kuulen siellä nyt poppia välillä jo. Mm. Nyt Mäkilollessa, kun ruokailtiin, niin oli Radio Mafia päällä ja sieltä tuli kaiken sorttista, mutta kun osa siitä menee aina, kun se ei ole musiikkihaara, joka sillä lailla inspiroisi. Mutta jos sieltä sattuu tulemaan joku kiva, missä on vähänkin sellainen melodia, että se ei ole vähän semmoista jumputusta. Mm. Ja silloin mä höristän korvia, mä rupean kuuntelemaan, että
ostais joku juju tässä pop-biisissä. Mm. Koska jollain tavoin, niin mä sanoisin, että tämän päivän tää pop-musiikki ja muuta, niin se on melodisesti köyhää, kun mä oon näitä melodia-ihmisiä, niin mun mielestä. Mm. Joka tykkää. En mä ainakaan aseta, mä en ole mikään asettamaankaan rajoituksia kenenkään musiikin kuuntelulle. Jokainen pitää siitä, mistä pitää. Mutta siis tää mun yksinkertainen elämäni tässä musiikkimaailmassa on se, että mä kaipaisin enemmän melodisia. Siis jos nyt kuuntelee puhtaasti iskelmämusiikkituotantoakin, näitä tyttäriä, jotka laulaa poikin, niin ei sen tarvitse kovin monisäikeisen melodista se musiikin olla. Mm. Niin. Se voi olla aika yksioikoista, kun saman tien voisi ehkä pikkasen kuvioida ja vähän tehdä vivahdusrikkaampaa siitä melodiasta. Mutta jos se on silleen, että sekin on semmoista, ulos täytyy saada. Hän mä tiedän. Toivottavasti ainakin kaikki, jotka tekee sitä, niin on itse tyytyväisiä sitten tekemisiinsä, että meitä arvostelijoitahan riittää, kuuntelijoita ja arvostelijoitahan riittää aina, ja mä en ole paha arvostelemaan. Mm. Musta ei voi sitäkään, mä en erittele ketään. Enkä mä halua sanoa, jokainen tekee työtään omalla sarallaan, niin kuin pitää ja niin kuin haluaa. En mä ole mikään ketään arvostella, mä toista saa arvostella, mä oon niin paljon tykätä tai olla tykkäämättä, se on yksi se sama. Mä teen omalla sarallani omaa työtä, niin mä toivon, että mä teen sitä. Toivon mukaan teen sitä niin hyvin ja niissä puitteissa, millä mä osaan. Mm. Mulla on omat rajoitukseni musiikinlaatuun nähden ja sillä lailla mä en voi koko iltaa laulaa evergreenia suomalaisella keikalla, vaikka mun kuinka tekisi mieli. Vaikka mun kuinka tekisi mieli laulaa vaikka 50%. Niin ne vanhat biisit, mitä mä oon laulannut, niitä makaa siellä arkistossa ja näpit syyhyis. Oi. No ei. Mutta kaikkea jotain vanhaa mä aina otan mukaan ja mä syötän sinne My Foolish Heartia ja kaikkea tämmöistä Shadowia. Mm. No Shadow jos mä oon aivan iskelmä ja tämmösiä, mutta My Foolish Heart kuuluu jo vähän sinne kauemmaksi ja näin. Mutta Mä semmoista pientä pakkosyöttöä on harrastanut koko ajan, koska mä tykkään, että joka tapauksessa, jos sä opiskelet jonkunkin verran kieliä ja sua ymmärretään siitä kielestä ja sä osaat sitä laulaa ja sä ymmärrät sen laulun ja sä osaat mielestä sen tulkita ja sä teet sen niin kuin sä koet sen, niin ei saa asettaa meidän suomalaisille artisteille niin jyrkkiä rajoja, että ne ei saa illan mittaan esittää myöskin tämmöistä kansainvälistä musiikkia. Kansainvälistä musiikkia. Että niitä ei saisi missään nimessä karsinoida sillä lailla. Se on yksi kehitysvaihe. Mm-hmm. Ja sitä puoltakin, jos siitä muusikko on kiinnostunut, sitä täytyy saada kehittää. Ja opiskella lisää ja valita sinne semmoisia kappaleita väliä. Ne on joka tapauksessa, ne on yksi osa sitä, joka antaa väriä sille sun esittämälle ja kokoamalle koko illalle, sille musiikilliselle osuudelle. Se antaa väriä siihen, kun sinne tulee pätkä jotain, kuka nyt laulaa espanjaksi, kuka laulaa englanniksi, ruotsiksi. No, mutta jotain erilaista kuitenkin. Niin, sinne joka tapauksessa tulee jotain erilaista välillä, joka sitten hetkeksi ikään kuin herättää yleisön. Mä oon huomannut, no herranjestas, tuommoistakin se siellä sitten kailottaa tulemaan jukra. Ja kun ei ne mitään tuossa sanomaan ja ne taputtaa, niin anti mennä. Asia on selvä. Mm. Anti mennä. Teemme tätä. Olemme harrastaneet tätä jo kauan. Et silloin kun me aloitettiin, niin se kansakunsa pääsi tanssimaan ja sinne tuli elävä musiikki. Se oli niin kiitollista, että siellä olisi varmasti saanut laulaa vaikka kiinan kieltä. Kuka ei tullut koskaan sanoa. Mut sen jälkeen, kun rupesi tulee suklaa sydäntä ja Mondrapoota ja kuningaskobra. Sitten kun bändi kanssa pisti sinne vähän tuommoista menomusiikkia ja lauleskeli sinne vähän Beautiful Lovea ja muuta, niin sitten saattoi joku setäihminen tanssi siinä Roosan kanssa siitä lavan ohitse ja sieltä tuli toisessa suomalaisessa laula suomeksi. Se on aika harvinaista. Sitä saattoi sattua ehkä kerran 5 vuodessa. Mm.
Mutta se ikään kuin se vähän, aina vähän tökki juhraviäkään. Sä et voi olla niin kokkaro, että sä nyt et voi hyväksyä tätä biisiä, kun tää on kerran harjoiteltu ja tää on kiva menobiisi. Tanssii kuitenkin sitä. Joo. Niin. Että. No onhan näitä elämyksiä ja kokemuksia. Hyvä. No tässä tätä elämäkertaa tuli, kun Tuula Sipon myös, kun Tuula Ikäheimo. Niin oltiin pikkujoulupippaloissa meidän yhteisen ystävän luona, niin hän rupesi puhumaan. Mä kuulin, että hän on täällä opiskelemassa. On, ja käykin aika useasti täällä. Joo, niin rupesi mulle paasaamaan sen, niin kauheasti kirjoitan elämäkertaa. Tässä on hyvä. No niin, mutta kiitoksia. Mä menen sanomaan. Nyt kun mulla on vuoro, mä oon luvannut jo muutaman vuoden, että ne samat tytöt. Meillä on yksi sellainen keskeinen hyvä, Rauni Pekkala, Ikäheimo, minä linjalta, yksi keskeinen ex-muusikon vaimo, joka pitää meitä ikään kuin kasassa, mutta mennään tälleen näin, ja mä oon jo muutamia vuosia sitten, kun hän kutsui kotiinsa, niin mä sanoin, että kyllä mä teidät kutsun, mutta nyt mulle tuli sitten muutto tässä 4 vuotta sitten, ja mä oon vähän rakentanut ja laittanut sillä lailla, mutta nyt mä sanoin pikkujoulussa, että kun rupeaa ilmat lämpiämään, ja nyt kun me tavattiin Ilpo Hakasalo, niin mä sanoin Rauni Pekalle, että älä usko, että mä oon unohtanut, kyllä te käytte ihan ennen kuin helteet alkaa, niin te käytte siellä munkin luona. On laitettu jotain pientä purtavaa ja istuttu ja kulmisia. Et ihan kiva. Avot, nyt kun se tulee meille, mä sanon. Me kuuntelee, mä tiedän mikä siitä tulee. Mut eikö sitä saa vähän kirjallisena, ei puhelimessa, mutta voiko se mulle vähän sitä kirjallisena näyttää sit luettavaksi? Kato, joo. Okei, ehkä... Kirjoitatko sen ylös?